No niin, tervetuloa Suomen uimaopetus- ja hengenpelastusliiton järjestämään jääturvallisuuswebinaariin. Mun nimi on Niko Nieminen ja työskentelen liitossa sekä kouluttajana että sitten viestintäasiantuntijana. Tässä webinaarissa tuun olemaan sitten tuottajan roolissa ja niin sanotusti asiantuntijoiden haastattelijana. Ja järjestämme tämän webinaarin Teams live-lähetyksenä ihan vaan sen takia, että rehellisesti sanottuna teitä on paljon enemmän linjoilla kuin mitä odotimme, mikä on totta kai hieno asia. Ensinnäkin on hienoa, että saatiin webinaari aikaiseksi. Ajankohta ei voisi olla parempi juuri nyt. Todella paljon ihmisiä liikkuu jo tuolla jäitä pitkin turvallisesti, mutta sitten läheltä piti tilanteita ja jäihin vajoamisen seurauksena hukkuneita on kuitenkin tullut ja joulukuun aikana valitettavasti jo hukkunut ainakin se viisi sitten jäihin. Me toivomme totta kai, että viette tämän illan tärkeää jääturvallisuusviestiä sitten eteenpäin ja meidän pitää muistaa, että se jokainen hukkuja on jonkun läheinen ja pidetään huoli itsestämme ja sitten toisistamme. Pari sanaa meidän liitosta ennen kuin aloitamme, eli koulutus- ja valistusorganisaatio, jonka tehtävänä on uimataidon vesi- ja jääturvallisuuden sekä niihin liittyvien olosuhteiden edistäminen. Tehtävää toteutamme yhteistyössä sitten uimahalli- ja kylpyläalan kuntien, viranomaisten, jäsenjärjestöjen ja alan oppilaitosten ja muiden sidosryhmien kanssa. Visiona yksikään ei huku, eli jokainen Suomessa asuva osaa uida ja ennakoida mahdollisia vaaratilanteita vesillä, jäällä ja omaa riittävät tiedot ja taidot sitten toisen pelastamiseen sieltä vedestä. Hukkuminen on ollut vuosisatoja yksi tyypillisimmistä ennenaikaisen kuolevan aiheuttajista ja tänä vuonna ennakkotilastojen mukaan on hukkunut 108 ja näistä jäihin 26, eli erikoisesta vuodesta puhutaan. Kuvassa näette meidän ennakkotilastoja tältä vuodelta marraskuun loppuun saakka. Eli tuolla oikeassa yläkulmassa nähdään vähän, että millä tavalla sinne ihmiset on hukkunut. Sen alapuolella vähän jakoa sitten miehet, naiset, tuntemattomat, eli tuntematon tarkoittaa sitä, että ihan tänne meidän liittoon asti ei ole tullut tietoa, että onko se, mikä sukupuoli siellä sitten on ollut kyseessä. Tässä oikeassa alakulmassa sitten ihan kuukausittain, paljonko ihmisiä on hukkunut. Yleisesti se kesäsesonki on sitä aikaa, milloin ihmiset hukkuu ja yleensä semmoinen niin kuin 50% hukkumisista tapahtuu tuossa meidän kesän aikana. Tämä vuosi on ollut erikoinen. Tuossa keväällä on hukkunut paljon ihmisiä ja iso osa myös jäihin ja siitä keskustellaan tänään. Keskellä vähän Suomen karttaa myös laitettu sinne sisään, että missä näitä hukkumisia tapahtuu Suomessa ja sitten alueittain tuossa vasemmassa alakulmassa. Tilastojen mukaan hukkuneista noin 80% on miehiä. Ja tässä viimeisen 10 vuoden aikana, kun ollaan katsottu noita meidän ennakkotilastoja, niin yli 65 vuotta täyttäneistä hukkuneista oli 60, eli noin 60%. Ja alle kouluikäisten lasten tapaturmaisista kuolemansyistä se hukkuminen on yksi yleisimmistä. Mutta mitä sitten tänään? Tänään käydään vähän läpi sitä, että, tai Anne tuossa kohta kertoo, että miten me sinne jäihin hukutaan Suomessa. Sitten käydään Jounin kanssa läpi vähän, että mitä ne jään ominaisuudet on, kantokykyä ja vaaranpaikkoja, varustus, pelastautuminen ja pelastaminen jäistä. Hypotermia, kylmäshokkia, kylmäuintia, vähän muistilistoja, sitten vielä tuossa lopussa vähän kysymysosiota, eli saatte olla mukana myös
vaikuttamassa siihen, että mitä me täällä kerrotaan. Eli kysymyksiä voi koko webinaarin ajan kirjoittaa sinne live-tapahtuman kyselyosioon, ja sen löydätte ikonin alta, jossa on kaksi puhekuplaa ja kysymysmerkki. Koitamme mahdollisuuksien mukaan kysellä niitä asiantuntijoilta webinaarin aikana, mutta käydään sitten yhdessä läpi niitä enemmän tuossa webinaarin loppupuolella. Mutta hei, pidemmittä puheitta on aika esitellä meidän teräsjään kova asiantuntijaraatimme. Ja jos asiantuntijat kertoisivat pienen esittely itsestään, niin aloitetaan vaikka Sami Ollilasta, ole hyvä. Jees, tosiaan Sami Ollila on nimi ja vartioitettu laivuessa Rajavartion laitoksessa palvelen pintapelastajana ja ensihoitajana. Ja sen lisäksi myöskin tässä Suomen uimaopetus- ja hengenpelastusliiton kouluttajan roolissa olen toiminut 5 vuotta uinninvalvoja ja rantapelastaja kursseja kouluttaen. Ja sen verran vielä kiitos Nikolle ja Annelle tästä hienosta mahdollisuudesta päästä osallistumaan tähän tärkeäseen aiheeseen ja käymään tätä läpi. Hyvä. Kiitos Sami. Seuraavaksi Jouni Vainio. Joo, Jouni Vainio tässä Ilmatieteen laitoksen meripalveluista. Siellä pääasiassa jääasiantuntijana ja edessä on nyt sitten uran 34. jäätalvi, jolloin tehdään jäätiedotuksia. Jääpalveluhan seuraa päivittäin Itämeren jäätilannetta ja tiedottaa siitä lähinnä talvimerenkulun tarpeisiin, mutta toki pyrimme tekemään esimerkiksi Samin työn turhaksi, eli ettei hänen tarvitsisi pelastaa ihmisiä jäistä, niin tiedotamme myös tavallisille ihmisille ja tavallisille jäille liikkujille, jotka liikkuvat siellä virkistyskäytössä tai puolammattimaisesti. Ja hyvä, että tällainen tilaisuus tässä järjestetään ja sopivaan aikaan juuri kun jäätä alkaa pikkuhiljaa tuonne meren ja myös järviin muodostumaan ja ihmisten tekee tietenkin mieli päästä ulos liikkumaan. Hyvä, kiitoksia Jouni. Seuraavaksi Jukka Rantala. Kiitoksia Niko ja kiitokset järjestelyistä ja liitolle. Tosiaan Jukka Rantala ja toiminut liiton kouluttajana vuodesta 1995 alkaen ja toiminut liitossa koulutuspäällikkönä ja hallituksen jäsenenä. Tällä hetkellä olen liiton puheenjohtaja. Lisäksi toimin Suomen ladun kylmäuintikouluttajana, ollut siinä hommassa parisenkymmentä vuotta ja SM-kilpailuiden teknisenä neuvonantajana ja valvojana. Päätyökseni työskentelen yksityisellä terveydenhuoltoalalla liiketoimintajohtajana. Kiitos Jukka. Ja seuraavaksi sitten oman talon Anne Hiltunen. Joo, Anne, ja toimin hengenpelastuksen asiantuntijana Suomen uimaopetus- ja hengenpelastusliitossa, että päävastuussa tietenkin uinninvalvoja, rantapelastaja, koulutukset ja sitten myös vastaan tästä viisaasti vesillä kiertueesta. Hyvä. Hei, mennään itse asiaan ja seuraavaksi Anne äänessä ja ihan ensiksi semmoista kysellen täältä, että kuinka paljon ihmisiä hukkuu Suomessa keskimäärin jäihin putoamisen seurauksena? Joo, eli tässä meillä näkyy nyt 10 vuoden tilastoa jäihin hukkumisista ja nämä niin kuin perustuu, tuolla joku kysyikin, että mitkä on nämä meidän hukkumisten tietolähteet, niin nämä on meidän niin kuin mediaan perustuvia ennakkotietoja ja sitten toki otetaan sitten myöhemmin ihan viralliset tilastokeskuksen tiedot käyttöön ja hyödynnetään sitten niitä. Ja nyt jos miettii nyt 10 vuoden syklillä, niin siellä on hukkuneita ollut kaiken kaikkiaan 152 ja noin talviaikaan niin meillä hukkuu se 10-30 henkilöä ja 90% näistä hukkuneista on miehiä. Ja yllättävää kyllä 36% näihin jäihin hukkumisista niin tapahtuu sitten jollakin moottoriajoneuvolla. Ja nyt jos miettii viime vuoden hukkumisia, että meillä oli 132 kaiken kaikkiaan
hukkuneita, niin viime vuonna 2009 niin 7 meni jäihin. Ja tuossa Jounin kanssa jo vähän kun lämmiteltiin, niin kyseli, että minkälainen vuosi tuo oli tuo vuosi 2009, että jäitä ei hirveästi ollut viime vuonna. Ja tuota, nyt jos miettii tälle vuodelle sitä, että meillä on jo se 108 hukkunutta ja niistä 26 jäihin, niin se tarkoittaa, että 24% näistä on nyt jo hukkunut jäihin. Ja, tuota, ja viime vuoden versus siihen, niin se on niin kuin 5%. Jäätilanne vaihtelee aika paljon, ja Jouni tuossa varmaan kertookin sitten kohta omassa puheenvuorossaan vähän lisää siitä enempi. Jes, otetaan hei seuraava slaidi Anne sun kanssa, ja kerrotkin, että kuinka iso osuus tämä on koko vuoden hukkumistilastoista, mutta kerrot sä vähän, että millä tavalla me suomalaiset sinne ja missä me suomalaiset jäihin vajotaan? No niin kuin näkyy, niin järvet on se 65%, meri 26% ja sitten pienemmät tämmöiset lammet ja joet, niin niihin sitten vähemmissä määrin. Mutta kyllä se, me ollaan tuhansia järvien maa, niin kyllä se valitettavasti sitten siellä lukemissa näkyykin. Ja niin kuin puhuinkin tuossa, että se 36% menee niillä moottoriajoneuvoilla ja sitten siellä on 25% kävelijöitä, 18% pilkkiöitä ja sitten tuota, luistelijoita, hiihtäjiä, potkukelkkailijat, niin 21%. Yes. Mä uskon, että meillä on Suomessa vähän semmoinen mielikuva, että yleensä ne on ne pilkkiät, jotka sinne hukkuu jäihin, mutta tässä on aika havainnollistava kuva, että yleensä se on kyllä niillä moottoriajoneuvoilla. Osaatko Anne sanoa tässä, että miksi tota, niin tämä moottoriajoneuvojen osuus on näin iso? No siis, ei, se varmaan on, että kun mennään, jäätilanteet on niin, kuin niin erilaiset ja sitten mennään tuollaisella raskaalla ajoneuvolla jäille, niin niitä sit sattuu enemmissä määrin. Ja sitten tuossa kohta nyt varmaan käydään edelleen se Jounin puheenvuorossa sitten vähän sitä, että mikä sen aiheuttaa sitten, voi niin kuin tämmöinen aaltoliike siellä sitten jään allakin. Ja ne aiheuttaa niitä vaaratilanteita enempi. Ja sitten tuo, jos miettii taas kävelijät, retkiluistelijat ja hiihtäjät, ehkä siellä kanssa nousee sitten seuraavana, mutta että kun puhutaan retkiluistelijoista, niin sitten yleensä retkiluistelijat, ne on ne, jotka liikkuu porukalla ja ne on ehkä kouluttautunut ja käynyt tämmöisen alokaskurssin ja ne toimii oikeaoppisesti, ovat varustautuneet siihen, että se mulahdus saattaa käydä, mutta sitten meillä on myös näitä yksittäisiä luistelijoita, jotka lähtee ihan hokkarit kaunokkaat jalassa sit luistelee ja ei ole ehkä välttämättä niin tutustunut ja siihen alueeseen ja varustautuminenkin on heikompaa, niin näitä sitten sattuu suksien hiihteen kanssa, että se on sitten vähän vaikeampaa se ylösnousukin sieltä suksien kanssa sieltä avannosta. Jes, pureudutaan näihin sitten vielä tuossa enemmän. Sitten Sami pääsee ääneen ja mikä Sami sun mielestä tässä tota, niin viime keväällä hukkui paljon jäihin ja itse asiassa ennätysmäärä ja melkein joka päivällä oli maaliskuussa pelastuslaitoksella pelastustehtäviä. Miten tämä näkyi Sami sitten teillä tota, niin vartiolentolaivoissa? Tuliko tehtäviä ja minkälaisia tehtäviä tuli? No joo, meillä vartiolentolaivuessa niin tämä mennyt kevät ei näkynyt mitenkään erityisen kiireisinä näihin jäätehtäviin liittyen. Ja tota, varmaan suurimpana syynä se, että meidän pääasiallinen toiminta-aluehan on tietenkin merellä, Rajavartiolaitos vastaa meripelastuksesta. Ja tuota, merellä jäätilanne tänä vuonna oli niin kuin ihan tosi huono, että hädin tuskin syvimmät lahdet hetkeksi jääty, mutta tämän lisäksi vaikka merellä pääasiallisesti toimitaan, niin myöskin tota yhteis- ja virka-avun perusteella niin annetaan virka-apua myöskin pelastuslaitoksille ja poliisillekin maa-alueella, niin tuota, meille tulee tänä päivänä suoraan hätäkeskuksesta niin kuin tämmöisten yhteistoimintasopimusten perusteella esimerkiksi tämmöiset vedestä pelastamistehtävät myöskin järvialueella, mutta tästäkään huolimatta niin minun mielikuvani menneestä keväästä on se, että näitä tehtäviä ei mitenkään erityisen paljon meille ollut. Yes.
Hei, mennään sitten seuraavaksi jo ihan niihin jään ominaisuuksiin ja päästetään Jouni puhumaan. Ja Jouni, ensimmäinen kysymys. Ihan näin, kun jäätä rupeaa muodostumaan tänne Suomeenkin nyt tässä vaiheessa, niin miten se jää muodostuu? No, vesihän jäätyy makea vesi, joki- ja järvivesi, siis niin siinä vaiheessa, kun se saavuttaa 0 astetta ja merivesi, jossa on suolaa, niin pikkasen siellä 0:n alapuolella. Ja siinä vaiheessa, kun vesi on saavuttanut jäätymispisteensä, niin vesi muuttaa olomuotoaan, eli se alkaa kiteytymään. Ja yleensä tämä kiteytyminen alkaa jonkun vedessä olevan epäpuhtauden, pienen roskan, myös ilmakupla käy siihen ympärille ja kiteet kasvaa ulospäin siitä jäätymisytimestä ja alkavat kiinnittyä toisiinsa. Ja ensimmäisenä niin huomataan yleensä sitten veden pinnalla sellainen ohut jääkalvo, jota puheessa kutsutaan riitteeksi. Ja pakkasen jatkuessa niin tämä riite alkaa kasvamaan yhteen ja kasvamaan paksuutta alaspäin. Ja pikkuhiljaa sitten riippuen siitä, että millainen sää on, niin muodostuu jääkansi. Jos on tyynikeli, keli ja hiukankin enemmän pakkasta, niin muodostuu hyvä tällainen teräsjääksi mainittu jääkansi, joka ulkonäöltään on lasimainen, kirkas tietyissä oloissa, niin näyttää sellaiselta teräksen tumman harmaalta, ja tällainen on sitten sitä kestävämpää kunnon jäätä, ja joissain tapauksissa sitten jäätyminen muodostuu siinä vaiheessa, kun sataa lunta, että veteen tulee lunta ja sohjoa, ja se sitten jäätyy tällaiseksi valkoiseksi, maitomaiseksi, kevytmaitomaiseksi lähinnä, sellaiseksi vaaleen harmaaksi mössöksi, joka on sitten tunnetaan nimellä kohvajää, ja tämä on huomattavasti heikompaa sitten kuin tämä mainittu teräsjää. Ja sitten yleensä teräsjää tähän sanotaan meillä Suomessa, että pitäisi olla 5 senttiä, niin se kantaa aikamiehen, mutta tässä aina puhutaan silloin virheettömästä teräsjäästä, eihän tällaista luonnonvesissä virheetöntä teräsjäätä juurikaan synny, että kyllä sitä käytännössä pitää olla se 10 senttiä ennen kuin sinne jäälle vähänkään turvallisin mielin voi lähteä, koska eihän se meren tai järven jää ole koskaan tasapaksua niin kuin luistiradoilla on. Että siellä rannassa, josta jäätyminen on alkanut, niin siinä kun kairaa reijän, niin se voi olla sen 5-6 senttiä. Menee 10-20 metriä alemmaksi, niin siinä vaiheessa kun alkaa kairaa, niin jää pettää, kun se on enää 3 senttistä. Että yleensäkin jäällä liikuttaessa niin yksi jään paksuushavainto ei suinkaan riitä, vaan niitä on syytä tehdä useita koko ajan siinä, kun liikkuu siellä. Hyvä Jouni, kattava vastaus. Päästiinkin tuonne teräsjäähän, mutta yksi kysymys. Puhuit siinä, että miten se sisämaan vesi jäätyy. Miten sitten, jos me verrataan merivettä ja sitten järvivettä, niin onko siinä eroja? Minkälaisia eroja siinä on? No, ensinnäkin tietenkin on tämä ero, että merivedessä on aina suolaa, ja suolahan tekee jäästä aina hiukan heikompaa. Kuitenkin tässä heikkoudessa ja vahvuudessa järvien ja merien välillä, niin tämä suolaisuus on kuitenkin aika mitätön tekijä, että sillä ei käytännössä ole juurikaan merkitystä. Enintään ehkä sitten kevätvaiheessa se suola, joka jää sinne, sehän ei jää sinne jäähän tasaisesti levinneenä, vaan suola siellä muodostuu sellaisiin suolataskuihin, ja se vaikuttaa sitten keväällä, tekee hiukan eroa merijään sulamiseen verrattuna järvijäähän. Mutta siihen ehkä voidaan sitten palata tuolla, kun ollaan kevätasioissa. Toisaalta sitten Suomessa järvet, sisämaan vesistöt on aika pieniä noin käytännössä. Onhan meillä toki isojakin järviä, mutta suurin osa on aika pieniä järviä. Ja kun ne lähtevät jäätyyn, niin ne aika nopeasti saa kattavan jääkannen, joka sitten pakkasten myötä vahvistuu. Mutta merillä jäätyminen, kun tapahtuu rannoista alkaen, tarttuu sitten ensimmäiseksi jää ylettää joihinkin sisäsaaristoon ja pikkuhiljaa etenee sinne ulkosaaristoreunalle ja hyvinä talvina sitten ulommaksikin, niin siellä on kuitenkin aina jossain ulompana niin avovettä,
johon tuuli pääsee vaikuttamaan, se siis sitä jääalueen reunaa pääsee liikuttamaan ja hakkaamaan, murtaa siitä palasia, pääsee liikuttamaan, tekee railoja jääkenttään, merejää liikkuu paljon helpommin kuin järviä. Plus, että tietenkin sieltä avoimesta niin näennäisesti lämmintä vettä, eihän nyt yksi tai kaksiasteinen vesi tietenkään lämmintä ole, mutta on se lämpimämpää kuin se jäätyvä vesi, niin tuuli ja aallokko painaa sitä myös jään alle ja merijäätä helposti se lämpimämpi vesi sitten syö sieltä altapäin. Et siellä on aina, lähinnä se koko ero näissä vesistöissä on se oleellisin ero, että merellä jäät tuppaa liikkumaan. Yes. Sitten paljon puhutaan siitä jään kantokyvystä ja sä vähän sivuutit jo tässä niitä asioita, mutta jos verrataan vähän sitä, että mennään yksin ja pitäisikö edes mennä sinne jäälle yksin, niin minkälaista jään paksuutta silloin pitäisi olla ja onko se sama asia, kun mennään yksin tai mennäänkin koko perheen kanssa? Mitäs sitten, jos meillä on moottorikelkka siellä tai jopa auto, jos pystyt tämän kuvan kautta vähän avaamaan? Joo, siis yleensähän jään kantokykyä lasketaan sillä tavalla, että jään paksuus, ja nyt puhutaan sitten ensiksi tästä virheettömästä teräsjäästä, niin jään paksuus kerrotaan itsellään ja sitten kerrotaan nelosella, niin saadaan se, että paljonko jää kantaa kilogrammoissa, eli 5-senttinen jää 5 × 5 × 4, niin on 100, eli 100 kilon painoisen kulkijan se 5-senttinen jää kantaisi, ja sitten vastaavasti sillä tulee nämä muut painorajat, 15 senttiä moottorikelkalle ja sitten siellä reilu 20 senttiä henkilöautolle, mutta sitten siellä useimmiten jäässä on mukana kohvajäätä, jota pitää heti ottaa tuplamäärä mukaan, ja juuri tämä, niin kuin mainitsin, niin kun jää ei ole tasapaksua, niin jopa se ensimmäisen kulkijan alla on se 10 senttiä hyvä olla. Tietenkin sillä on pieni vaikutus, että onko siinä ihmisiä erilleen vai onko ne isossa joukossa. Hyvä se on siellä jäälläkin pitää tämä nykyään paljon puhuttu turvaväli, koska jos yksi tippuu jäähän, niin on tietenkin kiva, ettei se kaveri siinä ihan käsikädessä ole kulkenut ja tipu samaa avantoa, vaan toinen jää ainakin siihen avannon reunalle pelastamaan tätä jäihin tippujaa. Ja sitten tietenkin, kun jos sinne jäälle pitää yksin lähteä, niin se on ihan hyvä liikkua siellä, missä muutkin on liikkunut, koska jos se edellistä kantajaa on, kävelijä on jää kannattanut, niin todennäköisesti se sitten tämän seuraavankin kannattaa, kunhan välttää ne edellisen tekijän kävelijän avannot siellä. Ja autolla liikkuminen, niin sehän on itse asiassa sallittua ja vain suositeltavaa merkityillä virallisilla jääteillä, ja siellä sitten on huomioitava näitä nopeuksia ja turvavälejä. Nopeus lähinnä johtuu siitä, että liikkuessaan jään päällä niin auto saa sen jään muodostamaan aaltoliikkeen sinne jään alle, ja jos auton nopeus ja se jään alla olevan veden aaltoliike on samassa nopeudessa, niin jää hyvin helposti murtuu auton alla. Jos tästä haluaa enemmän katsoa, niin Ilmatieteen laitoksen sivuilta niin löytyy ihan hyvä artikkeli ajoneuvolla jäälle, jossa kerrotaan näistä etäisyyksistä ja nopeuksista. Jos autolla liikkuu, niin siinä on syytä tietää järven syvyydet ja muut tällaiset, koska se syvyys vaikuttaa siihen, että miten aaltoliike muodostuu ja muuta tällaista. Joo, niin täällä on muutamia kysymyksiä, niin mä tähän väliin kyselen, kun tuolta tulee kysymysosioon, niin oli kysymyksenä, että miten virtaavien jokien jäät, että mites ne jäätyy? No, periaatteessa samalla tavalla se alkaa muodostua. Tietenkin se jää siitä kuljettaa, virta kuljettaa sitä jäätä siinä pois, mutta sieltäkin se alkaa muodostua. Rannoilta tarttuu sitten jäätä kiviin ja pikkuhiljaa se jää sieltä ulkoreunastaan sitten, vesi jäätyy siihen, ja siinä vaiheessa tietenkin, kun joki saa kattava jääpeitteen, niin siellähän se vesi sitten alla toki kuluttaa sitä, niin kuin tuossa jo mainitsin, että veden tai jään alla virtaava vesi kuluttaa sieltä, mutta kyllähän se samalla tavalla toki huomattavasti hitaammin kuin se siinä
se järvi, josta se esimerkiksi se joki lähtee, niin jäätyy, vaikka se vesi onkin saman lämpöstä. Sitten vielä oli tuossa, että saisiko tuon sinun mainitun jään kantokyvyn laskukaavan niin kirjallisenakin, onnistuuko? Kyllä, kyllä se tuosta onnistuu, että jos mä naputtelen sen tähän sinulle näkyviin, niin sä voit varmaan siirtää sen sitten sinne muille näkyville. Ja sitten oli ihan muuten vaan hukkumisista niin vähän kyselty, että onko mitään statiikkaa siitä, että onko henkilö ollut yksin liikenteessä tai onko ollut yksi tai useampi henkilöitä, niin varsinaisesti ei, että sitten se tulee sieltä mediaseurannan kautta toki, että onko ollut liikenteessä porukalla yksin tai että miten se on, että jotakin tietoa meillä on niin kuin niiden medioiden mukaan, mutta sitten jos Tilastokeskuksen sivuja katsoo, niin siellä vaan näkyy se hukkunut henkilö, että siinä ei ole sitten enää oikein selitelty muuta kuin, että onko ollut alkoholilla tai jollain muilla päihteillä niin sitten vaikutusta. Hyvä, Jouni voi jatkaa. Joo. Otetaan tässä itse asiassa, mä nappaan tuosta Samin mukaan tähän, jos puhutaan siellä merellä, kun niin käytte pelastamassa, hakemassa ihmisiä jäistä, niin pystyt sä tässä sanomaan, että onko siellä yleensä yksi ihminen jäissä vai onko siellä jopa kaksi, ja onko silloin ollut yleensä yksin liikkeellä vai onko siellä rannalla vieressä kaveri? No pääsääntöisesti sanotaan näin, että niin kun siellä jäissä hädässä olijoita, niin niitä keskimäärin on yleensä vain se yksi, mutta että siinä voi olla sitten sivullisia toisinaan, niin kun, ketkä ovat yrittäneet siinä tätä henkilöä auttaa sieltä jäistä, tai sitten on ihan toki tilanteita myöskin, missä niin kun ei ole ketään muuta paikalla sitten, että löydetään vaan niin kun ihminen avannosta. Yes. Ei voi sillä lailla yleistää, että mikä olisi niin kuin yleisempää. Että. Joo. Me sivuutettiin, Jouni, tässä sun kanssa jo vähän sitä teräsjäätä ja miltä se näyttää. Voitko nopeasti vielä käydä läpi siitä, että se teräsjäähän on nyt, puhutaan paljon siitä, että teräsjää on se minkä kautta me lasketaan se kantokyky. Mitä muita tämmöisiä niin kuin jäätyyppejä sitten on? No sanotaan, että tuossa itse asiassa kuvassa vasemmalla puolella on oikein hyvä kuva siitä, että kuinka siinä on teräsjäätä tuo alaosa ja yläosa on juuri tätä kohvajäätä, joka tässä tapauksessa on varmaan muodostunut niin, että jään päälle on satanut joko räntää tai lunta, johon on sitten jostakin päässyt vettä ja on taas tullut, se on muodostunut tällainen sohjokerros, loskakerros, joka on sitten jäätynyt ja siitä on muodostunut tätä kohvajäätä. Ulkonäöltään ihan erilaista. Välillä niitä on jopa niin, että on vuorotellen noita kerroksia, koska tuohon kohvajään päällehän, jos se on tasainen pinta, niin siihenhän saattaa sataa sitten vettä, joka tuleekin kunnon pakkasessa, niin osa siitä jäätyy teräsjääksi. Ja sitten nämä voivat myös hyvin harvoin siellä ihan noin tarkkaa rajaa sitten on, vaan se rajakin on semmoinen hiukan epämääräinen, koska se teräsjään pinnalle on tullut sitä sohjoa ja se on siihen jäätynyt. Ja tuostakin itse asiassa näkee, että eihän tuo teräsjääkään ole ihan tällaista täysin lasimaista, vaan siellä näkyy tuommoisia onkaloita ja muita tällaisia. Eli kyseessä ei tuossa ole täysin virheetön teräsjää, että niin kuin oikeastaan tietenkin tämä tämmöinen lähestymistapa, että millä sitä kaavalla lasketaan, niin on hiukan tämmöinen ehkä tutkijamainen lähestymistapa, joka tietenkin sitten, mitä paksumpiin jäihin mennään, niin näähän alkujaan nämä kaavat on muodostunut siitä, että aikoinaan tie- ja vesirakennuslaitos niin määritteli jäätien paksuuksia tällä tavalla laskemalla ja myös Suomen armeija on käyttänyt tosin siinä heillä on ollut hiukan suurempi toi kerroin, eli ohuempi jää kestäisi painavemman kaverin ja näitä kun on testailtu aikoinaan, niin toi TVL:n kaava niin aika hyvin piti kutinsa, mutta armeijan kaava niin sitten kyllä aina silloin tälle laitto varusmiehen uima silleen. Yes. Mennään
eteenpäin. Sä oot maininnut jo tuuliavannon ja uveavannon. Kerrot sä vähän, että mitä nämä on ja miten tällaisen huomaa? No, sanotaan, että huomaaminen on joissakin tapauksissa hyvinkin vaikeaa, mutta tuuliavanto on sellainen avanto, että tuossa niin kuin vasemmanpuoleisessa kuvassa, kun on vettä jäällä, niin siihen tuuli helposti tarttuu tuohon veteen, saa sen liikkumaan, kuljettaa sitä ja pikkuhiljaa se liikkuva vesi alkaa siitä sitten kaivamaan tietää läpi jääkannen ja sitten kun siihen muodostuu jonkunlainen avanto, niin se edelleen se vesi siinä liikkuu ja tuulen voimasta ja se avanto suurenee siinä. UV-avanto taas on tämmöinen, että jään päälle jostakin pääsee halkeamasta tai jostakin muusta vettä ja pikkuhiljaa se vesi siinä sitten esimerkiksi tuossa kuvassa niin tummempana, niin se auringon säteilyä imee paremmin kuin tuo valkoinen heijastava pinta. Se vesi siinä jään päällä lämpenee hiukan ja alkaa taas syömään tietään siitä jään läpi ja siihen muodostuu avanto. Havaitseminen on monesti justiinsa vaikeaa sen takia, että talvellahan tuppaa lunta satamaan päälle ja tuossa UV-avannossakin näkyy tänne oikealle tuleva tuommoinen häntä. Siihen kun pikkasen sataa lunta, niin se on helposti lumenpeitossa eikä sieltä lumen alta enää silmällä sitten erota, että siellä on heikompia kohtia. Ja nämä on niitä ikäviä yllätyksiä tietenkin, mitä sitten sattuu, että pinta näyttää täysin samanlaiselta kaikkialla ja siellä on sitten jossain vanha tämmöinen avanto, senhän ei tarvitse enää sillä hetkellä olla avovettä, mutta siinä voi olla hyvin ohut jääkansi, joka sitten pettää, kun siitä kulkee. Jes, meillä oli tämmöinen kysymys täällä myös, että mitä se mustuus, musta jää, mustuus siinä jäässä kertoo, niin ymmärsinkö oikein, Jouni, että niin kuin se tumma jää, niin se on heikompaa? No sanotaan, että tällaisissa, niin kuin tuossa kuvassaan, että missä se näkyy valkoisen lumen keskellä, niin siinähän se kertoo, että siinä on vettä, mutta toisaalta sitten ei voi suoraan sanoa, että musta jää on heikompaa kuin vaalea jää, koska teräsjää nimenomaan on tämmöistä hyvin kirkasta teräksen harmaata ja kohvajää taas on valkoista, että tässä oikeastaan tullaan hyvin niin kuin siihen, että sitä jäätä niin tavallaan pitää. On hyvä, jos tuntee sen alueen ja niitä tutkii. Aina siellä pitää niin kuin sen verran olla järki mukana, että miettii, että mitä siinä näkee. Yksiselitteisesti ei voi sanoa, että tuo on heikkoa ja tuo on vahvaa. Ja täällä tuli ehkä kommentti enempikin, että huomet puikkoontunut kevätjää on heikkoa paksunakin. Kyllä, siihenkin varmaan voidaan palata myöhemmin, mutta tosiaan kevätjää puikkoontuu ja usein on käyttänyt kevätjäästä sellaista esimerkkiä, että ajatellaan esimerkiksi isoa nippua imupillejä ja kun te otatte ne nipun käteen ja koetatte nyrkissä puristaa sitä yhteen, niin ei siinä oikeastaan hirveästi mitään tapahdu, mutta sitten jos sen imupillinipun päälle astuu, niin sehän menee ihan lättänäksi ja kevätjää on just tällaista, että kevätjää voi olla 2-30 senttiä paksua puikkosta ja kun sitä koittaa sitten veneellä tökätä siihen reunaan, niin ei tapahdu mitään. Eli se vastaa tätä imupillien puristamista, mutta sitten kun siihen lähtee kävelemään, niin jalka lumpsahtaa läpi ja siinä perässä sitten kävelijä. Ja useinhan keväällä sitten tapahtuu, harvoin sitä pääsee kuulemaan ja näkemään, mutta se jää saattaa olla hyvinkin paksu ja näyttää hyvältä ja sitten hiukan tuulenvirettä ja se jää hajoaa nämä imupillit levilleen sinne ja siinä usein kuuluu sitten tällaista helinää, jos muulta melulta sen kuulee, kun jääkenttä hajoaa. No ja vielä jos tuohon kevätjäähän, niin itselläkin on semmoinen kokemus, että olen ollut tekemässä juttua ihan niin kuin heikoista jäistä ja seisoin kuivapuku päällä ottaen valokuvaa ja se tapahtuikin aika yllättäen tuommoinen kevätjää, että pitääkö semmoinen paikkansa vielä, Jouni, kyselen vielä sultakin siitä, että se kevätjää ritisee, ratisee ja syksy jää ritisee, ratisee ja kevätjää ei niin kuin kerro mitään. No kyllä tämä sillä tavalla pitää paikkansa, että se on
juuri tämä, että siinä syksyisessä teräsjäässä, niin nehän kiteet on toisissaan kiinni, ja kun niitä aletaan sitten murtaa, niin siitä tulee tämmöistä ritisevää ja ratisevaa ääntä. Voi kyllä olla, että siinä vaiheessa, kun sen kuulee, niin alkaa olla jo vähän myöhäinen tilanne, mutta kevätjässä, kun ne kiteet on jo toisistaan irronneet, että ne ei enää ole kunnolla toisissaan kiinni, niin siinä ei hirveästi sitä ääntä kuulu, kun se kiderakenne pettää. No, vielä tuli kysely tuosta tuuliavannosta, eli tuolla, että onko tuuliavannossa aina kyse siitä, että tuuli pääsee liikuttamaan vettä ja sitä kautta se avanto syntyy. Voiko tuuliavannon syntyyn vaikuttaa muutkin seikat? No varmaan tuuliavannon syntyyn tai itse asiassa siihen, että jäälle jää tällaisia avaintoja, niin on siitä, että liikkuva vesi tietenkin jäätyy huonommin kuin liikkumaton vesi, ja siellä jossain tuulihan tarvitsee jonkun verran pyyhkäisymatkaa ennen kuin se saa sen veden liikkumaan, niin kyllähän tällä tavalla sinne jää muuallekin, ettei se välttämättä ole niin, että siinä jään päällä olisi vesi, jota se tuuli lähtee liikuttamaan. Sitten oli vielä kysely tästä, että mikä on ilmiö, jolloin jää jäätyy täysin kirkkaaksi ja näkee pohjaan? No se on oikeastaan, sanoisin, että siinä tällainen teräsjää jäätyy, just tietenkin veden pitää olla siinä mielessä aika puhdasta, että siellä ei saa hirveästi humusta olla, mutta nopea jäätyminen, eli tyyni sää ja kohtuu hyvä pakkanen, niin silloin se on yksi tällainen edellytys, että milloin se tapahtuu. Yes. Hyvä, hei, mennään eteenpäin. Puhuttiin kevätjäästä, mutta haluatko kertoa, Jouni, mitä me nähdään tuossa vasemmalla tuossa kuvassa? No siinä nyt varmaan nähdään tätä, että kuinka vedestä lämpöä nousee, ja tuossa kohtaa, missä jään päällä on hiukan enemmän lunta, lumihan on kaiken kaikkiaan hyvä eriste, niin siihen suuntaan, että pakkanen ei sieltä niin helposti pääse jäädyttämään jäätä. Jäähän siis, tämä on hyvä muistaa aina, että jäähän jäätyy, sieltä kasvaa paksuutta sieltä alapinnaltaan, eli mitä paksumpi se lähtöjää on, niin sitä kauemmin kestää, että se kylmä pääsee sinne alapinnalle jäädyttämään vettä, mutta tuossa tosiaan tilanne, että siinä on jäätä, jään päällä on lunta, jolloin tuolta vedestä tuleva lämpö niin pääsee tuolta ohuemmista kohdista jään läpi tulemaan, ja tuossa lumen alla niin se osittain heijastuu takaisin, ja siinä sitten on myös tuollainen pieni halkeama, josta sitä vettä pääsee sinne jään alle, ja pikkuhiljaa siihen syntyy sitten isompi aukko tuohon lumikinoksen alle, ja se lumikinos edelleen suojaa sitä näkymästä sitä aukkoa. Et lumi on itse asiassa hirveän huono tuolla jään päällä, jos ajattelee jäällä kulkijaa, koska ensinnäkin se eristää sitä jäätä, jottei se pääse kasvaa paksuutta, ja toiseksi se peittää näkyvästä nämä heikommat kohdat ja aukkokohdat. Vielä tuota Jounille kysymys. Mä enkään ole ikinä kuullut, mutta että tämmöinen uhkuavanto, kertooko sulle mitään? Eipä sano uhkuavanto mulle mitään, että näitä on eri puolilla erilaisia sanontoja. Olen kuullut sellaisen sanonnan myös kuin varisjää, joka kuulemma on tällaista hyvin ohutta uutta jäätä, jossa varikset menevät siivet levälleen seisomaan siihen jään päälle, koska veden jäätyessähän vapautuu lämpöä, niin ne lämmittelevät siinä ohuella jäällä, koska se jäätyessään päästää ilmaan lämpöä. Jos on kova pakkanen, niin siitä saa vähän sinne siipien alle lämpöä. Länsirannikolla kuulemma on tällainen kuin varisjää. No niin. Seuraava kuva. Mietitään sitä, että mitä tulisi niin kuin ymmärtää merisäästä jäiden kannalta, ja myös se, että nämä sääolosuhteet. Eli esimerkiksi, jos on ollut hyvä pakkas yö, niin voiko siihen luottaa, että se jää on sitten sen verran paksu, että sinne voi lähteä kävelemään? No, sanotaan, että yhteen hyvään pakkasyöhön en koskaan luottaisi, jos se vesi on ollut
avoimena. Tähän on mulle nimettykin tällainen, kun aina näistä mediassa varoittelen, niin tämmöinen Vainion viikkosääntö, että yleensähän me menemme jäälle, jolle me siellä ammatiksemme liiku, niin viikonloppuna, ja jos lauantaina menee rantaan ja näkee, että tuossa on houkutteleva uusi jää, että menisinkö sinne, niin mä neuvon aina odottamaan seuraavaan viikonloppuun, koska silloin lauantai-aamuna et tiedä, että onko se jäätyminen alkanut edellisenä päivänä vai jo paljon aikaisemmin. Mutta sitten kun sä odotat viikon, niin sä tiedät, että siinä samassa paikassa oli jo viikko sitten jäätä, ja jos on pakkanen jatkunut, niin kyllä se silloin jo varmaan sen kävelijän kestää. Mutta varsinaiseen kysymykseen, niin esimerkiksi tuossa vasemmalla, kun on jääkenttään auennut tuollainen pieni halkeama, niin merellä on hyvä juuri tämä muistaa, että kun siellä todennäköisesti on jossakin kuitenkin sitä avovettä, jossa se tuuli pääsee ja meriveden muutkin liikkeet vaikuttamaan siihen jääkenttään, niin jääkenttään helposti tulee tuollaisia halkeamia sen jääkentän liikkuessa. Ja tuo halkeama nyt ei vielä ole kovinkaan haitallinen, sanotaan kulkijalle, mutta kun se muutaman metrin levenee, niin siinä sitten onkin ihmettely, että miten pääset tuollaisen yli, kun olet siellä väärällä puolella railoa rantaan nähden. Ja kyllähän tätä vuosittain Suomenlahdella Venäjän puolella kalastajia saa lukea lehdestä, että on jäänyt taas, kun rantajäät ovat irronneet, niin jäälautoille. Eli on se hyvä, kun merijäälle lähtee liikkumaan, niin hiukan katsoa sääennustetta, että mistä päin se tuuli on ja millaista tuulta on luvassa. Että tietenkin tuollaisen riski on siinä, että jos on mantereen puolelta tuuli, niin siellä pieni halkeama saattaakin suurentua ja vaikeuttaa sitten kotiin pääsyä. Sitten tietenkin toinen on tämä, että jos se on taas sieltä Ulapan puolelta tuuli, niin jäät saattaa alkaa liikkua ja tasainen jääkenttä, kun alkaa lohkeille ja menee kasaan, niin ei se nyt välttämättä muuta tee kuin, että on isoja jäälauttoja, joissa saa sitten loikkia lautalta toiselle, mutta että, ja kun on ahtaumia, niin matka voi hidastua kummallisesti, että hiukan sinne merijäälle, varsinkin jos sieltä saariston kiintojäävyöhykkeeltä ulospäin menee, niin on syytä kyllä seurata niitä sääennusteita. Kyllä. Sami, onko sulla lisättävää tähän? Joo, tähän voisin noin railojen kehittymiseen tuosta niin kuin oman kokemuksen perusteella, niin myöskin se huomioitava, että kun se railu siihen syntyy ja sitten voi myöskin irrota niin kuin isompi alue siitä ja sitten siihen syntyy tavallaan avovettä, niin tämä avovesi uudelleen jäätyy ja siinähän meillä on sitten jälleen kerran sitten semmoinen heikompi alue sitten jonkun aikaa ja tämä on semmoinen, minkä niin kuin ilmasta käsin myöskin me yleensä pystytään arvioimaan sitä tilannetta siinä, että siinä on ikään kuin vahvemman jään alue esimerkiksi vähän lähempänä rantaa ja sitten siinä on selkeä niin kuin ylhäältä näkyvä semmoinen niin kuin linja, mistä näkee, että tästä on niin kuin lohjennut pala, joka on sitten se alue jäätynyt uudestaan ja just tässä uudelleen jäätyneellä alueella niin oikeastaan voisi sanoa, että aika monta kertaa on tämä avanto ollut, missä on sitten sitä ihmistä pelastettu. Voiko sanoa niin, että nyt kun me ollaan keskusteltu siitä, että mitkä asiat tähän niin kuin jään kantokykyyn ja sen jään niin kuin jäähän vaikuttaa, niin että joka päivä on uusi jää. Että siihen ei voi luottaa periaatteessa, että minkälainen se jää on ollut eilen, vaan aina pitäisi katsoa uusilla silmillä niin sitä jäätä. Joo, niin varmasti tähän osaa paremmin vastata, mutta ikään näin varmaan erityisesti merialueella varmasti on. Ja tästä syystä niin mä itse kyllä niin kun markkinoisin ja painottaisin kovasti tätä niin kun varautumista ja varustautumista aina, kun jäillä liikutaan nimenomaan sillä asenteella, että se jää pettää alta ja on siihen sitten niin henkisesti varauduttu ja varustauduttu ja miksei jopa vähän harjoiteltukin mahdollisesti jonkun avantoinnin muodossa. Joo, tähän voi tosiaan yhtyä siinä mielessä, että
että varsinkin merialueilla, joissa jäät liikkuu, niin tilanne voi vaihtua päivittäin. Se voi jopa vaihtua saman vuorokauden aikana jään liikkeiden ja keiden takia, että siellä sitä kyllä pitää katsoa aina oikeastaan uusilla silmillä. Yes. Päästään todella tärkeään kuvaan. Jouni, kerrotko jään vaaran paikoista? Joo, tämä on teidän esitteestä oikein hyvä kuva. Toki kun kuvaa katsoo, jossa mainitaan vaaran paikat, niin tulee helpompi ehkä sanoa, että missä ei ole niitä vaaran paikkoja. Eli kun pysyttelee tuolla kiinteän maan puolella, niin ei ole vaarassa hukkua jäihin. Mutta kun sinne jäille kuitenkin ollaan menossa, niin oikeastaan sellaisia paikkoja, missä ensinnäkin vesi liikkuu, niin ne on ympäristöään vaarallisempia paikkoja, koska se liikkuva vesi syö jäätä ja toisaalta myös sitten jään synnyn vaiheessa niin hidastaa jäätymistä. Tämän takia usein esimerkiksi isoilla ulapoilla niin se ulappa-alueen keskiosat jäätyvät viimeiseksi, mutta missä vesi sitten liikkuu, niin luonnollisesti jokien suut, siellähän virtaa purojen suut, niemen nokat, siinä vesi sitten tavallaan tekee sen niemen ympäri siinä alue pienenee, kun se joutuu menemään siitä niemen ohi. Sama kapeikot, vesi virtaa nopeammin kuin siellä järvellä. Sitten viemäreiden suut. Tässä on hyvä muistaa tietenkin se, että nämä ei ole sitä itseään tuovia viemäreitä, vaan täällähän on hyvin paljon hulevesiviemäreitä, joissa esimerkiksi katujen sulamisvesiä, sadevesiä johdetaan lähivesistöihin. Ja jos se vesi kadulla on sulaa ja virtaa, niin onhan se lämpimämpää taas kuin se jäätymispisteessä oleva vesi. No, siltojen kohdalla usein on tehty niin, että silta on vähän mannerta kavennettu, eli se on taas tämmöinen salmipaikka. Mutta sitten myös tällaiset veteen menevät erilaiset pilarit, poijut, laiturin tolpat, siltapilarit, niin ne johtaa ilmasta lämpöä veteen, ja niiden ympäristössä on, ympärillä on helposti ohuempaa jäätä kuin siinä vähän kauempana. Tuossa kuvassa on kaislikko. Kaislikkohan, sinänsä sitä voisi ajatella, että kaislikko on hyvä kohta, että vaikka se pettää, niin siinä on matalaa, kun kaislat kasvaa läpi. No, kaisloja voi kasvaa aika syvässäkin vedessä, ja ne kaislat kasvaessaan jään läpi, tai eihän ne sen läpi ole kasvanut, mutta tullessaan jään läpi kuitenkin, ja on siihen ympärille syntynyt, niin tekee jäästä seulan, eli se on reijitettyä, eli se kestää taas heikommin, siinä on siis vähemmän jäätä. No, luonnollisesti tietenkin erilaiset kalastajien tai talviuimareiden tekevät avannot on tällaisia, jossa on heikompi kohta, että kyllähän se vähän silleen on tietenkin kaikki halkeamat ja muut tällaiset, mitkä rikkoo jäätä, niin on heikompia kohtia. Yksi tällainen on myös jyrkkä ranta, koska jyrkkien rantojen kohdalla ei välttämättä aina, mutta usein niissä on kohtia, jossa pohjavesi pääsee tulemaan esimerkiksi järven pohjasta, jolloin taas siellä vesi liikkuu, kun pohjavesi virtaa järveen sieltä ja pulppuaa siinä. Taas veden liike heikentää sitä jäätä. Karikkojen kohdat on samanlaisia, että niissä vesi kulkee pinnan ja pohjan välissä pienemmästä raosta vesi liikkuu nopeammin. Sitten myös, ettei karikkojen lisäksi, niin tulee tietenkin vastakohta syvänteet. Eli niihin varastoituu kesän mittaan enemmän lämpöä, jolloin se jäätyy hitaammin. Kyllähän tästä tulee vähän sellainen tunne, että ei tuonne jäälle enää uskalla lähteä, kun joka puolella on vaaranpaikkoja. Mutta sen takia näitä erilaisia tällaisia jäävebinaareja järjestetäänkin, jotta kerrottaisiin, missä liikkua ja miten liikkua turvallisesti ja miten sieltä sitten pelastautua, jos huono tuuri käy. Tuossa oli vielä yksi kysymys tuommoista
en ihan itse ole tarkka, että Sami tai Jouni, niin onko viemäreitä merkitty karttoihin? Minun vastaus on, että ei, mutta että onko niitä jollain lailla laitettu johonkin merikarttoihin tai johonkin karttoihin? Enpä mene sanomaan, että onko. Merikartoissa saattaa olla siinä mielessä, että koska niillä on tietenkin vaikutus, että siellä on putkia pohjassa, niin ankkuroinnin kannalta erilaisia merikaapeleita ja tällaisia on merkitty, mutta eipä noita kyllä varmaan muuten ole. Että en tiedä, onko Sami pannut merkille. Joo, ei oikeastaan ole lisättävää, että ihan samaa mieltä olen, että ei välttämättä ole merkitty tietenkin vesi, kaikki mitkä vaikuttaa siihen vesiliikenteeseen, johdot ja kaapelit, mitä veden alla on, niin ne on tietenkin merkitty, mutta yes. Hei, ollaan puhuttu, miten se jää syntyy, mitä vaaranpaikka on, mitkä ominaisuudet niin kuin vaikuttaa sen jäähän, niin mennään sitten siihen ihan, että miten me varustaudutaan ja mitä me tehdään, kun me ollaan siellä jäällä ja jotain tapahtuu. Ja annetaan estraadi Annelle, mä vaihankin tästä kuvaa, niin saadaan ihan nämä varusteet, jäällä liikkuvien varusteet. Niin avaatko, Anne, tätä? Joo, eli tässä nyt on kuvana tämmöinen asennoitunut pilkkiä, joka on lähdössä sitten tuonne jäälle, eli varusteet on niin kuin äärimmäisen hyvät. Et mehän niin kuin sanotaan, että minimissään ne naskalit sinne kaulalle, että jos sinne avantoon mulahtaa, niin sieltä pääsee pois, mutta että kyllä niin kuin tälläkin hetkellä, kun katsoo noita pelastustilanteita ja hukkuneiden määrää, niin itsekin sitä sanoo, että kyllä sinne pitää niin kuin hyvällä asenteella sinne jäille tällä hetkellä niin kuin saa lähteä jäille, että melkein tuo kuiva puku olisi tällä hetkellä semmoinen äärimmäisen hyvä varustus kerran askaleitten ja sitten vielä se, että sä oot oikeasti harjoitellut sitä avannusta nousua sieltä sitten näiden varusteiden kanssa. Mutta että kun lähdetään jäille, niin se naskalit ja pilli olisi hyvä olla siinä kaulalla roikkumassa ja ne on niin kuin se, että ne on siinä saatavilla niin kuin ihan siinä leuan alla, että ne pitää oikeasti löytyä tuosta, kun sitten sä sinne jäihin tipahdat, niin sä tiedät heti, että missä ne on, että ne ei auta siellä repussa tai takin alla, vaan ne pitää olla siinä näkyvästi esillä heti kaulalla. No tässä oli tämä kuivapuku vaihtoehto, että voi niin kuin käyttää sitä, että varmasti pysyy sit kuivana, jos sinne mulahtaa. Sitten on myös olemassa semmoisia multipurpoissuit-pukuja, eli se tulee sinne sitten, niin kun laitetaan kerrasto ja sitten kerraston päälle se kuivapuku ja sitten päällyvaatteet päälle, niin pysyy siltikin kuivana, vaikka ne päällysvaatteet kastuu. Köysi ehdoton voi olla kanssa, kun liikkuu, että jos se joudut itse sinne veden varaan tai kaveri joutuu sieltä sinne veden varaan, niin sä pystyt sillä sitten pelastaa sen kaverin tai itsesi sieltä veden varasta. Ja niin kuin tuolla taustalla näkyykin, niin siellä on se pilkkiä kaveri, eli kyllä me suositellaan sitä, että koskaan ei yksin liikuta siellä jäillä, että jos jotain sattuu, niin sitten se toinen kaveri on sitten tarvittaessa pelastamassa ja ennen kaikkea hälyttämässä sitä apua. Reppu kannattaa pakata kelluttavaksi, se tarkoittaa sitä, että sä laitat vaikka vaihtovaatteita ihan muovipussiin, eli silloin se antaa sitä kelluttavuutta siihen, jos sinne tipahtaa, tai sitten nykyään on tosi käteviä tämmöisiä niin sanottuja kuivapusseja, niin semmoisiin pakkailee vähän vaihtovaatteita ja se antaa sitä kelluttavuutta. Ja repulla on toki hyvä olla tuommoinen mahavyö, kun liikkuu, niin sitten se reppukaan ei nouse sieltä sitten niin kuin sinne päälle ja ei poistu sieltä, että se pysyy hyvin paikallaan. Sitten tuommoinen keppi, millä kokeillaan sen jääpaksuutta koko ajan, kun liikutaan siellä jäillä. Ja pilkkiölläkin usein on toi kaira, että joko silläkin pystyy, että mä oon tällä hetkellä itse asiassa Iisalmessa itse, niin tuossa isä kertoi juurikin, että kun nuo verkkokalastajatkin, kun ne menee tuonne, niin ne koko ajan tuolla kairalla mittailee sitä matkaa siinä, että minnekä ne verkot laittaa ja mihin, että jää varmasti kestää. Eli silloin tiedetään, että missä liikutaan ja jää on varmasti kestävää. Että tämmöisellä varusteella, mutta se asenne, se on se kaikkein mun mielestä niin kuin tärkein, että sä niin kuin Samikin tuossa sanoi, että pitää aina sillä mennä, että se jää voi pettää oikeasti alta, että sun pitää siihen niin kuin valmistautua. Hyvä, kiitos Anne. Sitten ihan kerro mulle vielä, mitä naskalit on. Puhutaan paljon naskaleista, niin mitä naskalit on? Siis ne on semmoiset niin kuin jääpiikit, eli ihan siis semmoiset kaulalle, että sä saat ne sieltä irti. Niitä on vähän erilaisia, eri mallisia.
että mitä, minkälaisia halutaan käyttää. Tuommoiset niin kuin tuossakin kuvassa, tuommoiset veemäiset, niin ne voi olla semmoiset, niin kuin, mitä kuulostaa veemäiset, mutta että sieltä niin kuin helposti ne tulee siihen, hyvin siihen kaulalle, niin ne on sieltä helposti saatavissa. Et siellä on ihan semmoiset pienet piikit, että sä saat iskettyä sen piikin siihen jäähän kunnolla, kun sä sinne avantoon mulahdat. Yes. Paljon puhutaan tästä jääpiikistä, jääkepistä. Mä oon itse joskus lukenut ja kuullut tämmöistä, että kun me sinne jäälle mennään, niin onko se heti, jos se keppi menee, totta kai jos se yhdellä lyönnillä menee siitä jään läpi, niin silloinhan ei kannata enää ottaa askeltakaan. Mutta on kuullut tämmöisen, että jos se kolmannella lyönnillä menee läpi siitä samasta paikasta kuin lyö, niin silloin ei kannata jatkaa. Osaako joku sanoa, Sami, Jouni, Jukka, Anne tähän, että miten sä pystyt tämmöisellä jääkepillä, niin kuin mikä on se riittävä paksuus, jos ei sulla ole kairaa mukana, että sä pystyt oikeasti katsoa, että kuinka syvä se jääpeite siinä on, niin miten sä niin kuin mittaat sen jään? Mistä sä tiedät, onko se 5 senttiä vai onko se 10 senttiä? No siis niin kuin itsekin just sanoit, että jos se menee, jos sä kerran sitä kopautat tälle ja se menee herkästi, niin kyllä sit se rupeaa olemaan liian heikko. Kyllä se jäätä saa jo niin kuin iskeä kunnolla, että varmasti kestää se jää sitten hyvin. Et sitten jos se menee, niin kuin rupeaa helposti menemään, kun sä kävelet koko ajan, testaat sitä ja sitten se rupeaa yhtäkkiä meneekin sitä tosi tosi herkästi jään läpi, niin sitten on syytä kääntyä poispäin. Tuossa oli muuten kysymyksiä, mä vielä vähän palaan tuohon, että onko paukkuliivit hyvä avannosta pois pääsemiseksi, niin ei missään nimessä, eikä oikeastaan pelastusliivit. Kelluntaliivit voi olla niin kuin hyvä esimerkiksi just kuivapuvunkin alle tai sitten kelluntaliivit ihan sinne varustuksenkin alle, niin se jopa lämmittääkin siellä sitten sitä pilkkiä, retkeilijää, ja jos sinne avantoon, niin se antaa sitä kelluttavuutta siihen paremmin. Pelastusliivit, paukkuliivit, jos sä mietit, että sä joudut sinne avantoon, ja varsinkin paukkuliivit, kun ne niin kuin täyttyy tähän eteen, niin se avannosta pois pääseminen on niin kuin todella, todella hankalaa sitten siinä vaiheessa. Ja sen takia, jos pohdittiin, kun jos mietitään, että meillä kuitenkin 36% menee niin kuin jäihin jollakin moottoriajoneuvolla, niin ei varmaan huono vaihtoehto ole, kun lähdet kelkkailemaan tai mönkijällä lähdet sinne jäille, niin laitat ne vaikka ne kelluntaliivit sinne alle. Siinä vielä mietitään, että sulla on kypärä päässä ja sä joudut sinne kypärän kanssa sinne avantoon, niin kyllä siinä itselläkin tulisi aikamoinen paniikki vielä sitten päälle, koska jos se kypäräkin tietyllä tavalla vielä imasee sinne vettä, niin se on jo hankala sitten sieltä vedestä päästä pois, niin tuommoinen kelluntapukinen voi olla hyvä vaihtoehto. Tuohon voisi sanoa, kun kysyit tästä jääkepistä, niin tässä kun muistelen niitä jääkeppejä, mitä olen tuossa nähnyt, niin jos ne on hyvin tehtyjä, niin niissä taitaa se terän pituus olla, joka on sen kepin ulkopuolella, niin tuollaista 5 senttiä. Eli jos se menee läpi jäästä, niin tietää, että se jää ei ole 5 senttiä. Ja jos se on yli 5 senttiä, niin sitten, että sä saat sen siitä läpi, niin tietenkin pitää jo lyödä aika kovaa, jotta se reilu tuuman paksunen keppi menee siitä läpi, että tietenkin jos sen sillä tavalla tekee, että se piikki on 5-6 senttiä, niin jos sen saa läpi jäästä, niin silloinhan se on ohuempaa. Jes, loistava lisäys, Jouni, kiitos. Okei, Anne, meillä on varusteet kunnossa, me lähdetään sinne jäille liikkumaan ja välillä otetaan vähän kaakaata, mutta sitten jää pettää. Mitäs sitten? Joo, siis ensimmäisenä, kun se voi tapahtua myöskin niin, että niin kuin mä sanoin, että se asennoituminen on kaikista tärkeintä, sun täytyy asennoitua siihen, että se voi pettää, mutta että se kuitenkin sitten tapahtuu yllättäen. Ja tärkeää siinä vaiheessa on rauhoittaa itsensä ja niin kuin lähteä huutamaan apua, mutta tuo Jukka kertoo tuolta sitten vielä tuosta kylmäsokista ja nuista, niin mä en jämähä siihen tässäkään vaiheessa, vaan että sen takia on niin kuin tärkeää rauhoitella itsensä ekana, sitten lähdetään huutamaan, tai jos sulla on se naskalit, missä on se pilli, niin sitten se pilli siihen niin kuin sulle heti, että sä saat sillä pillillä sen huomioon itseesi. Käännytään siihen suuntaan, josta oli tulossa. Ja tuossa nyt lukee, että jos kuljit hiihtää, niin irrota sukset, ellei muuten pääse ylös. Mä vaan sanon, että tämän päivän suksilla niin on aika hankala lähteä irrottaa, että me ollaan tätä käsitelty tuolla meidän vesiturvallisuusvaliokunnassakin, että miten suksienkaan voisi päästä, niin ehkä voisi olla yksi vaihtoehto, että sä laitat polvet niin kuin koukkuun tuonne selkää vasten ja pyrit sieltä saamaan ne sukset sinne selkää vasten ja sieltä sitten ylös. Mutta että sitten jos ei muuten, niin monoineen vaan sukset sitten sinne veksi, niin jos ei muuten sieltä ylös pääse.
tärkeää, kun lähdetään sitten, ollaan käännytty siihen suuntaan, josta oltiin tulossa, niin rikotaan sitä jäätä koko ajan sitä edestäpäin, eli kyynärpäillä ja niin pitkälle, kun se särkyy. Ja sitten kun se tulee sille kestävälle jäälle, niin otetaan sitten, no on hyvä jo olla kyllä siinä vaiheessa, kun sä lähdet rikkoa sitä jäätä, niin sulla on siellä ne naskalit koko ajan, ja sitten isketään ne naskalit siihen kestävälle jäälle, ja lähdetään sitten itsensä kohottaa tuommoiseen uintipotkuilla, niin vaaka-asentoon, potkitaan jaloilla ihan niin kuin tuommoista krooliuinnin potkua, ja sitten samanaikaisesti vedetään käsillä itsensä ylös sinne kestävälle jäälle. Ja tärkeää siinä, että kieritään, ryömitään, kontataan, kunnes varmasti se jää kestää, ja sitten hakeudutaan nopeasti lämpimään, ja vaihdetaan kuivat vaatteet päälle, ettei ei tule sitä hypotermia. Meillä löytyy, tuossa näkyykin kuva, kun menee tuonne YouTubeen, niin ihan Suomen uimaopetus Hengenpelastusliiton YouTube-kanavalta, niin löytyy yhdessä retkiluistelijoiden ja Suomen ladun kanssa tehtyjä videoita, miten sieltä jäistä niin kun pääsee, niin pääsette vielä, tai suosittelen melkein käy kurkkaamassakin sitten käytännössä, että miten se on. Ja jos paljon jäälle liikkuu ja tuommoinen, niin kuin puhuttiinkin, että on tuommoinen kuiva puku, niin kyllä sitä kannattaa käydä harjoittelemassa, että miten se tapahtuu, että sä pääset sieltä jäistä ylös. Itsekin on paljon käynyt ja niin kuin erilaisia tilanteita, niin se vaatii kuitenkin sen harjoittelunkin. Ja totta kai harjoittelu tapahtuu turvallisissa olosuhteissa ja kaveri mukana ja vaikka joku turvaköysi siinä vielä. Niin. Kyllä, ja retkiluistelulla, niin kuin näillä on näitä alokaskursseja, niin ne käy paljon harjoittelee tätä avannusta ylösnousua, niin se on hyvä tapa. Hei, mulla tuli mieleen semmoinen juttu, joskus nähnyt tuolla somessakin kaiken näköisiä naskaleita. Mitäs jos me ollaan siellä mökillä ja ei ole naskalit mukana ja lähin kauppaan siellä tunnin ajomatkan päässä, niin miten sitten, niin pystyykö tämmöiset naskalit jotenkin tekemään itse? Jos on hyvä nikkari, niin miksi ei? Jotkuhan sanoo, että vanhojen tämmöisistä esimerkiksi suksen päästä, että katkaisee vähän niitä, niin voi niistäkin saada ihan hyvät naskalit. Joskus ennen vanhaan joku sanoi, että voi puukoistakin tehdä, mutta en mä tiedä, lähtisinkö mä nyt itse niin kuin välttämättä puukkoa tekemään. Sitten se on kovin turvallinen tuossa kaulalla roikkuessa, että sitä pitää miettiä sitä turvallisuuttakin siihen, että ei satuta itseensä sillä, kun avannosta. Melkein mä suosittelen niitä loppupeleissä niin kuin ihan kaupan omia, että ne on varmasti turvalliset ja toimii. Kyllä, eli ilman naskaleita ei mitään asiaa jäile. Okei, Janne, sitten seuraava. Mitäs sitten, jos me mulahdetaan sinne ja me ei päästäkään ylös? No edelleen se rauhoittuminen ja pidetään kiinni siitä jään reunasta. Ja tärkeää niin kuin on pysyä paikoillaan, eli sen lämmönhukan pienentämiseksi, että mepähän voin puhua tämmöisestä help-asennosta, että mennään, niin kuin pistetään kainalot kiinni ja kaikki nuo niin kuin jalat yhteen ja pyritään olemaan semmoisessa pienessä kippurassa siellä, että pysytään siinä jääreunalla ja mahdollisimman liikkumattomana, niin silloin se lämmönhukka on pienintä. Huudetaan sitä apua, jos sulla on edelleen se pilli, niin sen pilliin puhalletaan. Ja toki jos siellä on se puhelin, että se on vesitiivisti pakattuna, niin voi yrittää soittaa. Ainut, että Sami voi tuohon vähän kommentoida kohta vielä sitten, että miten se kylmässä toimii sitten toi puhelin, niin se voi olla omat haasteensa siinä. Mutta että tärkeää on se, että pidetään yllä sitä elämänhalua ja se taistelumieliala sitten niin kuin lisää sitä selviytymismahdollisuuksia sitten selkeästi. Samilla oli tähän mun mielestä joku tarinakin, että oli jopa tunnin ollut siellä jään reunalla avannossa odottamassa apua, ja miten siinä kävi? Joo, jos sopii, niin pari askelta, jos otetaan taaksepäin tuohon, kun se jää pettää, niin kuin viranomaisen näkökulmasta, niin sen jälkeen, kun on rauhoituttu, niin on tietenkin tärkeää se, että niin kuin, paitsi että aletaan itse toimia, että päästään sieltä avannosta pois, mutta myöskin se lisäavun hälyttäminen, eli se avun huutaminen ja sitten jos mahdollisesti siinä on sivullisia paikalla, ketkä ei ehkä kykene auttamaan tai on rajalliset keinot auttaa, niin vähintäänkin se hälytyksen soittaminen sinne 112 sovelluksella hälytyskeskukseen on ihan kätevä tapa, koska siinä yhteydessä se paikkatieto välittyy hälytyskeskukseen niin välittömästi. Meillä on enemmänkin
enemmänkin tyypillistä se, että tämmöisiä tehtäviä kun tulee, niin ne paikat on jossain määrin epämääräisiä, eli nämä kaikki tehtävät useimmiten alkaa semmoisella vähintäänkin pienimuotoisella etsintätehtävällä. Ja sitten jos ajattelee, että soittaa esimerkiksi meripelastuskeskukseen tai hätäkeskukseen ja on antaa pelkästään esimerkiksi järven nimi tai paikkakunta, niin kuin tiedätte, niin meillä on useita samannimisiä järviä jo Suomessa, niin se on hyvin suurpiirteinen niin kuin tieto meille, että missä faktisesti sitten ollaan hädässä. Ja tosiaan niin kuin esimerkki tapauksia on laidasta laitaan, että ihan niin kuin pisimpiä aikoja, mitä itselle on sattunut kohdalle, niin on niin kuin 45 minuutin matkan päästä tukikohdasta tullut, lentomatkan päästä tullut tämä tehtävä ja siellä on henkilö ollut niin kuin jopa lähes tunnin siellä avannossa odottanut apua. Ja siellä sit kävi niin kuitenkin, että paikallisesti juuri ennen kuin me saavuttiin paikalle, niin se paikallinen vapaaehtoinen pelastuspalvelu sai sitten tämän henkilön sieltä ylös. Ja henkilö menikin sit siinä yhteydessä sitten noston yhteydessä elottomaksi ja me lähdettiin sitten elvyttäen kuljettamaan sitten tätä henkilöä sairaalaan. Ja tämä henkilö tästä selvisi ihan 100-prosenttisesti palautui tässä tilanteesta. Sitten lopun perin ihan yhtenä esimerkkinä. Yes. Ollaan aina semmoisessa tilanteessa, että ollakaan yksin siellä jäällä, vaan ollaan kaverin kanssa, jopa enemmänkin ihmisiä voi olla siellä, niin miten silloin toimitaan? No ensin tärkeää, että soitetaan sinne 112, että saadaan se lisäapu sitten niin kuin tosi nopeasti paikalle. Toimitaan ripeästi, mutta aina silleen, että ei itse joudu sinne veden varaan ja etsitään jotain kättä pidempää, hyvä apuväline siihen, että onko sitten siinä lähettyvillä jotain keppiä, oma takki, mitä nyt siinä tilanteessa löytyy sitten. Jos on jossain satamissa, niin sieltä voi löytyä vaikka pelastusrengaskin, niin sitäkin voi hyödyntää, mutta jotakin kättä pidempää. Ja sitten lähestytään sitä pelastettavaa sen vahvan jään suunnasta, eli jos sä näet, että ne askeleet johtaa sinne avantoon, niin pyrit sinne samaan suuntaan lähteä pelastaakin sieltä sen avantoon pudonneen. Ja kontataan, ryömitään ne viimeiset metrit, ja niin kuin tuossakin kuvassa näkyy, että se on siellä ihan vatsallaan, niin sieltä sitten ojennetaan sitä apuvälinettä ja hyvä laittaa just niin kuin nuo jalatkin vähän auki sieltä ja että se paino leviää siihen hyvin siihen jään pinnalle. Ja sitten jos me saadaan sieltä se ylös se pelastettava, niin toivotaan, että siellä on jo sitten apuakin ehkä paikalla ja autetaan sitten se autettava nopeasti lämpimään ja jatkohoitoon. En tiedä, onko Samilla tähän sitten vielä lisää kommentoitavaa, niin voi kommentoida. No joo, toki se saattaa joskus unohtua, että jos sieltä sitten käy niin, että päästään itse ylös sieltä avannosta, niin se, että myöskin siitä ilmoitetaan sitten, että sitten nämä pelastajat, ketkä sinne paikalle saapuu. Nyt hyvä tietenkin muistuttaa vielä tässä yhteydessä, jos en ole jo maininnut, että me ei tietenkään olla ainoita näillä tehtävillä, on sitten kysymyksessä merialueella tai järvialueella, niin se on yhteistoimintaa eri viranomaisten kanssa, eli siellä on tyypillisesti pelastustoimi ja vapaaehtoinen pelastuspalvelu myöskin paikalla. Ja tosiaan tästä ilmoittamisesta, että jos sieltä avannosta päästään pois, niin sitten ihan soitto esimerkiksi 112-sovelluksella hätäkeskukseen tai sitten tietenkin merialueella, kun toimitaan, niin merellä kun meripelastuksen vastaa tosiaan Rajavartiolaitos, niin sitten meripelastuksen hätänumeroon, joka on 02941000. Löytyy netistä, sekin on hyvä painaa mieleen, erityisesti ne, ketkä aktiivisesta merellä toimii. Yes. Mites, Sami, saanko heittää sulle kysymyksen, kun tuossa itsekin on seurannut noita tilastoja, niin aika usein, nyt ei ollut kuin pari päivää sitten Jyväskylässäkin, niin koira meni
heikoille jäille ja omistaja perässä. Mitäs siihen vinkkejä? No, siihen oikeastaan voisi sanoa, että siinä tietenkin niin kuin pitää pää kylmänä siinä mielessä, että ei lähde itseään vaarantamaan siinä tilanteessa, että on itse siellä jäissä sitten. Eli sanoisin, että jos ei ole erittäin niin kuin perehtynyt ja ehkä niin kuin jopa varustautunut tämmöiseen niin kuin kevyen kuivana pitävään pukuun, tämmöiseen NPS-pukuun esimerkiksi, niin mikä antaa sitten vähän tälle ihmiselle itselleen niin kuin vähän pelivaraa siellä vedessä kylmässä vedessä olemiseen, niin semmoisissa varustuksissa ehkä lähtisin auttamaan, mutta et on esimerkkejä meilläkin, että meillähän niin kuin ei varsinaisesti eläinpelastustehtäviä meille ei tule, mutta tämmöisiä, niin kuin, että on ihminen vajonnut jäihin auttaessaan lemmikkiään pois jäistä ja sitten on kuitenkin itse päässyt sieltä ylös ja meitä on se hälytys tullut, niin ihan tuossa parin vuoden takaa on tehtävä, missä meidän pintapelastaja sitten auttoi tämän koiran sitten pois sieltä jäistä, että jos sitten satutaan paikalle tuommoisessa hetkessä, kun koira on esimerkiksi jäissä, niin totta kai mekin autetaan myöskin koiria tämmöisissä tilanteissa. Yes. Hei, puhuttiin tuossa tänään aiemmin siitä, että mietitään semmoinen tilanne, me ollaan mökillä ja me ollaan käyty ottamassa hyvä lenkki siellä jäällä ja mulahdettu sinne jäihin ja sitten päästy ylös jollain keinolla ja ei olekaan vaihtovaatteita ja ei päästäkään enää sinne omalle mökille ja nähdään, että siinä on jonkun naapurin sauna. Saako käydä lämmittämässä itsensä siellä tuntemattoman saunassa? Onko tämmöistä lakia, joka hyväksyy tämmöisen vai osaako Anne, Jouni, Sami, Jukka tähän kertoa? No mulla ei ole tähän ihan suoranaista faktaa, mutta mä väittäisin kyllä, että jos siinä on semmoinen välitön vaara niin kuin hengelle, omalle hengelle tai joku toiselle hengelle, niin silloin tämmöinen on niin kuin lain hengen mukaisesti myöskin sallittua. Ja ihan sitten paalaisjärjellä ajateltuna, niin kyllä mä itse lähtisin tuommoisessa tilanteessa niin kuin pienen rikkeen niin kuin tekemään, jos se mun hengen pelastaa. Että. Kyllä. Samaa mieltä Samin kanssa, kyllä. Yes. Hei, Jukka on ollut hiljaa pidemmän aikaa. Tämä on hyvin ihmeellistä, mutta annetaan Jukallekin puheenvuoro. Puhutaan hypotermiasta, Jukka, ja mitä se hypotermia tarkoittaa? Kiitoksia. No, hypotermiahan on sen ruumiinlämmön laskua ja siitä aiheutuvia semmoisia muutoksia, joita meidän tuolla elimistössä tapahtuu, ja puhutaan siitä, että ruumiinlämpö laskee sitten tuon 35 asteen alapuolelle, ja siinähän ne ensimmäiset reaktiot on sitten pintaverisuonten supistuminen, ja sen jälkeen alkaa sitten niitä lihasväristyksiä tulemaan, ja sitten kun se ruumiinlämpö siitä lähtee vielä laskemaan, niin se tuo tietysti mukanaan sitten kaikki meidän kudokset ja niissä tapahtuvat muutokset, ja erityisesti sitten alkaa tuo verenkierto, elimistö ja aivot myöskin sitten reagoimaan näihin muutoksiin. Ja tässä kuvassakin näette nyt, sitten meillä on käytössä tämmöinen kolmenportainen kategoria siitä, että minkä tyyppinen se hypotermia on, ja on tämä lievä hypotermia, jolloin me ollaan tuolla 34-35 asteessa sisäelinten lämpötilassa. Sitten mennään jo vähän vakavampaan kohtalaiseen hypotermiaan, jolloin tajunnan taso alkaa jo ihmisellä laskemaan, ja siellä se omatoiminen selviytyminen rupeaa olemaan jo hyvinkin kriittistä. Meiltä lähtee sormista puristusvoimaa, eli vaikka vielä sydän ja aivot toimii, niin sieltä on kovin vaikea päästä ylös, kun ei jaksa enää pitää kiinni, ja avannostakin nouseminen voi olla sitten tosi vaikeaa, vaikka ne naskalitkin olisi, kun ei ole enää puristusvoimaa. No sitten tuolla
vaikeassa hypotermiassa, niin sitten alkaa hengitystaajuus laskea jo kriittiselle tasolle, sydämen volyymi muuttuu ja tulee sitten jo tajunnan menetyksiä ja sieltä omatoiminen selviytyminen on sitten jo mahdotonta. Se vaatii sitten jo ulkopuolista apua, vaatii aina sairaalahoitoa, vaatii ammattilaisia siihen hoitoketjuun. Tässä lievässä hypotermiassa tämmöisellä maallikkoauttamisella pärjätään vielä varsin hyvin, eli jos se tapahtuu siellä pilkkireisulla tai retkiluistelun matkalla, niin tästä vielä selviää tästä lievästä hypotermiasta liikuttamalla itseään, pitämällä liikkeessä, hakemalla itselleen tuulen suojaa ja mahdollisesti sitten nauttia vähän lämmintä juotavaa, mutta se lämpö, mikä ihmisellä sitten alkaa itse tuo hypotermian ensimmäisissä oireissa syntyä itsestään, on lihasvärinän avulla tapahtuma lämmön tuotto. Se on parhaimmillaan semmoinen 200-250 wattia jopa, ja sen lämmön talteenotto on äärettömän tärkeää, ja siksi tuommoisella hyvällä pilkkiällä ja retkiluistelijalla on aina repussa mukanaan hypotermiapussi. Äärettömän hyvä ja tehokas, ja sitä pystyy itse käyttämään. Se ei välttämättä tarvitse sitä ulkopuolista auttajaa siihen, ja sitä suosittelen erittäin lämpimästi kaikilla jäillä kulkijoilla. Tässä kuvassa näette sitten vähän hypotermiapotilaan hoitoa, eli sitten kun on saatu niitä märkiä vaatteita vaihdettua kuiviin, vähän lämmintä juotavaa, niin voidaan sitten myöskin alkaa vähän raajoja lämmittää. Ja tässä on ideana siis se, että meillä siellä ääreisverenkierrossa periferiassa saadaan sitä lämpöä aikaiseksi. Se ei kohdistu ensimmäiseksi nyt sitten sinne sydämeen. Ja tätä kautta se lähtee sitten vähän lämpimämpi veri virtaamaan meidän elimistössä. Sen voin sanoa, että jos avannosta on noussut ja tällaiseen 40-asteiseen veteen laittaa, niin se tuntuu 100-asteiselta. Se tuntuu ihossa kiehuvalta ja se on jopa epämiellyttävä tunne, eli kun meidän ihon lämpötila on laskenut sitten siellä jo monta astetta normaalista lämpötilasta, jos on pitkään oltu vedessä, niin se varoituksen sanana, että voi tuntua todella kuumalta tuo 40 astetta. Jukka, saaks kysyä, tästä on tullut taas kysymyksiä, että huomaako hypotermiaa itse? Kyllä sen huomaa ja se oire eteneminen on todellakin, ensin tapahtuu sitä hengityksen salpaantumista, tahdosta riippumattomia hengityksiä. Sitten alkaa sitä lihasvärinää, ja siinä vaiheessa, kun alkaa tulemaan sit sellaisia, että se siirtyy se lihasvärinä jo tuonne alavatsaan, puhutaan alavatsan kouristeluista, niin kyllä silloin alkaa olemaan sisäelinten lämpötilaa jo ruumiin lämpöisiä 3.4-3.5, ja silloin me ollaan jo hypotermian puolella, ja silloin on ensiarvoisen tärkeää pyrkiä kaikin tavoin pitämään itsensä liikkeellä. Nyt on tärkeää muistaa, että hypotermiahan kohtaa meillä Suomessa kuivalla maalla vielä enemmän kuin vedessä. Vedessä on se vaan haaste, että vesi jäähdyttää 25 kertaa nopeammin kuin samanlämpöinen ilma. Ja se tekee vesiolosuhteista niin haastavat ja vaativat, jos sinne uppeluksiin joutuu. Mutta tosiaan se voi tapahtua lumihankkeen tuupertumalla, ja meillä ensihoidossa kohdataan kentällä asiakkaita, jotka ovat olleet siis kotona tajunnan menetyksen seurauksena lattialla, ihan siis oman talonsa lattialla, jotka usein ovat kylmiä, niin siitä jo tapahtuu ruumiinlämmön lasku. Sitten oli vielä kysymystä tämmöisestä, Sami tai Jukka, varmaan molemmat kumpi vaan, mutta tämmöinen avaruushuopa vastaan hypotermiapussi. Ja sitten oli myös jatkokysymys tuossa vielä, että mikä se hypotermiapussi siis on? Joo, avaruushuopahan löytyy avaruuslakana, huopa, monta termiä löytyy kaikista ensiapulaukuista. Se on ihan jees, mutta se vähän vaatii sitten siinä, että siinä melkein pitäisi olla kaveri sitä hyvin tilkittämässä ja laittamassa ympärille. Tuo hypotermiapussi on vähän samalla toimintaperiaatteella toimiva kuin se avaruuslakana, mutta se on siis pussi, jossa on vetoketju. Ja niitä myydään hyvin varustetuissa retkiliikkeissä. Suomen Ladunkin kautta niitä joskus sai tilattua, ja siinä kehitystyössäkin on ollut Suomen Latu aktiivisesti mukana. Ja se on hyvä tuommoiselle myöskin retki. Hiihtäjällä, joka tuolla tuntureissa liikkuu kylmissä olosuhteissa, niin se painaa ihan muutaman gramman. Se on erittäin kevyt, ohut, menee tuommoiseen rahapussin kokoiseen
tilaan ja mahtuu hyvin reisitaskuun, reppuun mukaan ja suosittelee pitämään sitä matkassa mukana niin kuivalla maalla kuin vesilläkin liikuttaessa. Avaruuslakana ajaa samaan asiaan, mutta on vähän haastavampi käyttää, jos on vähän tuulinen sää ja muuta, että sen saa oikein tiiviiksi, jotta se ruumiin lämmön ja meidän kehon tuottama lihasvärinän avulla tuottava lämpösäteily jäisi siihen ihmisen kehoon takaisin, niin silloin tuo pussi on vielä parempi. Ja huopa tietysti on vielä sitten sen avaruuslakanan päälle, niin kuin noissa ensiapukoulutuksissa opetetaan, niin kääritään pariin huopaan sitten sisälle ensin se avaruuslakana ja siihen sitten pari huopaa ympärille ja paketoidaan sitten se ihminen semmoiseen mukavaan pakettiin ja siellä sitten se ruumiin lämpö lähtee omatoimisesti nousemaan ilman mitään ulkopuolista lämmitystä ja se ei ole myöskään suotavaa. Eli puhuttiin tuossa siihen saunaankin menemisestä, niin ei ainakaan sitten kovin löylyyn, että jos on vähän lämpimämpi tila, niin semmoinen alalauteella istuskelu voi olla ihan jees, mutta se ei saa olla sitten se 100 asteen lämpötila. Että siinä voisi olla vähän rajana tuo sama kuin tuossa vesiastiassa, että se 40 astetta sitten se sopiva lämpötila. Joo, sitten täällä on vielä tullut kysymys, että on, ootas nyt, mullakin hävisi se täältä tuolla, että on ilmiselvää, että avannosta pelastunut henkilö täytyy saada lämpimäksi ja kuivat vaatteet päälle, mutta pystyttekö tarkentamaan, mikä olisi toimintajärjestys? Esimerkiksi nyt, kun olen lähdössä Lappiin hiihtovaellukselle ja jos siellä sattuu varovaisuudesta huolimatta tippumaan vesistöön, niin pitäisikö missä järjestyksessä etsiä puuta sekä sytyttää nuotio, vaihtaa kuivat vaatteet, liikuttaa itseään? No, kaikista tärkein asia on se itsensä liikuttaminen. Näitä tarinoita Samilla on niitä ammattinsa puolesta varmasti iso määrä, miten ihmiset ovat niistä selviytyneet, niin omissa tilaisuuksissani, jossa olen ollut, olen saanut kuulla näitä ihmisiä, jotka on selvinnyt hypotermiasta hyvin, hyvin vakavista sellaisista olleet äärimmäisen pitkään kylmissään, niin he ovat kiteyttäneet sen sanaan tahto elää, halu liikkua. Ja se on pelastanut nämä ihmiset. Muun muassa tuossa Rauman edustalta yhdeltä luorolta pelastettiin kaveri, joka vietti siellä useita tunteja. Luoto oli muutaman neliön kokoinen, mutta kaveri pysyi elossa liikkuakseen ja eläkseen. Eli se on tärkeä juttu. Ja silloin kun me ollaan tuossa lievässä hypotermiassa, niin voidaan tosiaan sitten sen liikkeen ohella katsoa, että saataisiko niitä vaatteista sitä ylimääräistä nestettä pois ja vääntää niitä kuivaksi. Toki se nuotion paikkakin siinä tulee, mutta kyllä mä pidän ehdottomana ykkösprioriteettina sitä omaa liikettä, liikkumista. Siinä vaiheessa, kun sä jäät paikalle, niin on erittäin iso riski, että se hypotermian aste pahenee. Ja sitten se liikkuminen ei ole enää mahdollista, kun meidän sisäelinten lämpötila lähteekin laskemaan. Mutta Sami, voit tähän antaa vielä vähän ammattinsa puolesta myöskin vähän komppaa vielä. Joo, eli tosiaan jos lähdetään sitten liikkeelle, että ollaan siellä avannossa ja sieltä halutaan totta kai ensisijaisesti päästä pois, niin kaikki tavallaan voimavarat siinä niin kuin ensivaiheessa tulee tietenkin kohdentaa siihen, että sieltä avannosta päästään pois. Mutta tämä on vähän ristiriitainen sitten niin kuin ajatuksen tasolla, että jos sieltä ei päästäkään pois ja me jäädään sinne avantoon, niin silloin tämä liike ei enää olekaan eduksi. Eli silloin, jos tilanne siitä etenee, niin silloin niin kuin energian säästämiseksi ja sen jäähtymisen niin kuin tavallaan vähän hidastamiseksi, niin olisikin itse asiassa tärkeämpää olla ihan paikallaan siellä, odottaa, että sieltä joku tulee nostamaan ylös. Mutta joo, ei mulla aika tyhjentävästi Jukka tuosta asiasta kyllä puhui, että ei mulla siihen oikein niin kuin siihen, kun sieltä päästään pois. Muistaa vaan sen, että sieltä avannosta kun on päästy pois, niin se taistelu ei ikään kuin lopu siihen, vaan se on osa voittovasta ja sitten pitää jatkaa sitä työskentelyä, jotta saadaan sitä lisäjäähtymistä niin kuin estettyä liikkeellä ja sitten mahdollisesti jonkun nuotion rakentamista tai jotain sisätiloja etsimällä. Joo, tässä tuli hyvä tarkennus vielä nimenomaan siellä vedessä, niin
parempi ennuste selviytymiselle on tosiaan pysyä paikallaan ja pyrkiä kaikin tavoin estämään sitä lämmönluovutusta Anne mainitsemalla HELP-asennolla, jolloin nämä isot verisuonet kainaloissa ja nivusissa eivät luovuta niin paljon. Ja näitäkin testejä ollaan tehty kylmä uimareiden kanssa, jossa samanlämpöisessä vedessä paikallaan ollen tai uiden, niin se on moninkertainen se vedessä olo aika paikallaan kuin se, että lähdetään uimaan. Eli ihminen jäähtyy huomattavasti nopeammin, kun se lähtee uimaan siellä kylmässä vedessä. Sitten vielä tuli vähän kysymyksiä tuolta lisää, että onko jotain erityistä oiretta hypotermian yhteydessä, mikä vaatisi aina tämmöisen terveyshuollon intervention, sydänpotilas tai muu vastaava? No kyllä se on ja tietysti tuossa nyt tuo lievä voi olla sellainen, jossa sitä ei tarvita, mutta sitten kun mennään tuohon keskivaikeeseen hypotermiaan, että siellä sisällinen lämpötila on sitten jo laskenut sen 32 asteen alle, niin kyllä se terveyskeskuskäynti on paikallaan, koska on tapauksia, joissa sitten sen jälkeen elimistössä tapahtuu, puhutaan tällaisesta jälkijäähtymisestä. Tiedän tapauksia, joissa ruumiinlämpö on lähtenyt kohoamaan, palannut sinne lähes normaalia, mutta sitten on tapahtunut myöhemmin hyvin jyrkkä romahdus ja palattu taas takaisin alas, jolloin aina vaarana on myöskin sitten sydämeen liittyvät rytmihäiriöt, joista kammiovärinä on yleisimpänä, ja sen tähden sanoisin, että ei varmasti ole turha käynti se lääkärikäynti sitten, kun ollaan oltu siinä keskivaikeassa hypotermiassa. Ja toki jos siellä on perussairauksia, siihen sydämeenkin liittyviä jotain perussairauksia, niin varmasti käyntitarkkailussa ja siinä sitten otetaan tällainen EKG, sydämen rytmikäyrä, jossa voidaan sitten vähän katsoa vielä sen sydämen tilaa sen kylmäaltistumisen jälkeen. Tuossa oli vielä niin, että vielä tuli kysymyksiä, että olen kuullut seuraavaa hypotermiasta, että pitää liikutella varovasti ja käsitellä kuin särkyvää posliinia. Mitä se tarkoittaa? Kyllä se on näin, eli silloin kun ollaan siinä keskivaikeessa, niin siellä on vaarana se, että kun me periferiaa liikutetaan käsiä, jalkoja voimakkaasti, niin sieltä sitten saadaan sitä kylmää verta liikenteeseen, ja se voi sitten tietysti verenkierron mukana mennä sinne sydämeen, ja näin ollen voi aiheuttaa sitten sydämessä sitten rytmihäiriö, niin kuin Sami kertoi tuossa, niin sieltä saatiin lähes tunnin avannossa ollut ylös, mutta sitten sydän menikin epärytmiin ja tarvittiin sitten matkalla elvytys, ja näitä tapauksia on erittäin paljon. Eli silloin kun se elimistön ruumiin lämpö on siellä vaikeassa tai keskivaikeassa, niin silloin sitä käsitellään hellästi ja kaikki turha liikuttelu pitää minimoida ja kaikki liikuttaminen tapahtuu hyvin hallitusti ja rauhallisesti. Oliko Anne vielä kysymyksiä tähän liittyen? Ei varmaan tähän enempää, niin voidaan edetä. Joo. Puhuttiin siitä, että esimerkiksi se, että me pysytään paikallaan siellä avannossa, niin se auttaa sitä, että me pysytään lämpimämpänä pitempään. Onko meillä jotain aikaikkunaa siihen, että kuinka kauan ihminen esimerkiksi pärjää nolla-asteisessa vedessä, kuinka nopeasti se hypotermia sitten iskee? Ja mitä sitten, jos me puhuttiin tuossa, että se hypotermia on vaarana myös totta kai kesällä, jos sinne veteen jää pidemmäksi aikaa, niin onko tämmöistä niin kuin aikaikkunaa tässä hypotermiassa? No kyllä siihen on aikaikkuna. Näissäkin tietysti nyt sitten nämä tutkimustulokset ja nämä on hyvin suuntaantavia nämä ajat, kun ymmärretään, että tämän kaltaisten asioiden tutkiminen on vähän haasteellista ja nyt sitten perustuu osittain siihen, että millaisista lämpötiloista on selvitty. Mutta semmoisena hyvänä nyrkkisääntönä voitaisiin pitää sitä, että kun se vesi sitten on sen 0-5, niin kyllä se 30 minuuttia alkaa olemaan semmoinen kriittinen piste. Et sitä mä itse käytän noissa koulutuksissa sellaisena, että alle 5-asteinen vesi, niin 30 minuuttia on kriittinen raja. Mutta onhan meillä sitten selviytymisiä, yli tunninkin selviytymisiä, mutta meillä on sellaisia, jotka on sitten mennyt alle 15 minuutinkin elottomaksi. Tässähän vaikuttaa paljon sen ihmisen omat fysiologiset ominaisuudet, ruumiin koko,
muoto, pituus, paino, fyysinen kunto, sukupuoli. Ja ne on sitten sellaisia, jotka voi tuoda hyvinkin paljon eroavaisuuksia meidän ihmisten välillä siitä, että miten siellä kylmässä sit selviydytään. Ja se on aika vaikea määritellä niinku ulkoisesti ihmisestä, että mikä sitten kylmässä vedessä pisimpään säilyy ja tota, se on hyvin, hyvin yksilöllinen ominaisuus meissä kaikissa, mutta alle 5 asteinen ja 30 minuuttia, niin se on ainakin semmoinen hyvä nyrkkisääntö. Yes. Puhuttiin hypotermiasta. Yleensä hypotermia, tämä kylmä shokki, menee sekaisin ihmisellä. Kerrotko, Jukka, mitä se meidän kylmä shokki tarkoittaa? No joo, siinähän nyt sitten käy niin, että kylmä vesi tekee sen, että tulee sitä tahdosta riippumattomia hengityksiä ja tota, se aiheuttaa semmoisen vaistomaisen tarpeen ehkä vedessä uida ja pärskytellä ja se on vähän sitä ihmisen normaalia reaktiokykyä taistella ja pakene vähän ajatuksella ja se on stressireaktio ja tätä vaistoa vastaan niin pitää tietysti taistella ja pysytellä paikallaan, kunnes se shokki väistyy ja ihminen pystyy sitten taas sen jälkeen niin kuin pidättämään sitä omaa tahdonalaista hengitystään. Ja sen tähden Anne on puhunut paljon tuosta niistä hyvistä kelluttavista varusteista, niin se antaa tähän nyt meille aikaikkunaa ja helpottaa sitä, että kun me ei vajutakaan sen veden alle, kun meillä on se kelluntapuku ja siellä alla sitten vielä ne kelluntaliivit, niin se huomattavasti helpottaa sitä, että kun meille tulee joka tapauksessa siinä kylmäsokissa niitä muutamia sisäänhengityksiä ja tota, vaarana on sitten, että vedetään ja nyt tutkimuksissa on osoitettu, että semmoinen kylmään veteen joutuminen voi aiheuttaa ihmisessä semmoisen nopean sisäänhengitysrefleksin ja se vastaa noin 2 litraa hengitysilmaa. No, tutkimuksissa on myöskin arvioitu, että semmoinen 1,5 litraa vettä riittäisi hukuttamaan keskivertoon uimariin ja tota, kylmään veteen joutuminen altistaa sitten samalla tietysti meidän sydämen valtavalle rasitukselle, mikä voi aiheuttaa sitten niitä rytmiäiriöitä. Mutta kylmäsokki tulee aina, kun se tapahtuu, se veteen vajoaminen yllättäen, mutta sitä kylmäsotin vaikutuksia voi lieventää aktiivisella omatoimisella altistamisella. Ja tällä tarkoitan siis kylmäuintia. No niin, olikin mikki pois päältä. Tota niin, niin yleensä puhutaankin siitä, että he, jotka paljon tuolla liikkuu jäillä ja pelastushenkilöstö myös, niin olisi hyvä tota niin, kylmä altistaa itseään. Mistä me puhutaan, Jukka? Kylmäuinnista, avantouinnista, talviuinnista ja siinä kun me sitten kehoa säännöllisesti altistetaan, niin se sietokyky lähtee ihmisellä kasvamaan ja silloin sen kylmäsokin vaikutus ei ole niin iso. Ja hyvin nopeasti ihminen tottuu siihen jo muutaman kerran jälkeen ja ei tule niitä tahdosta riippumattomia hengityksiä. Ihminen pystyy hyvin rauhallisesti olemaan siinä avannossa ja hallitsemaan sitä omaa toimintaansa, omaa käyttäytymistään. Ei mene niin sanotusti paniikkiin, pystyy rauhallisesti säätämään sitä omaa hengitystään ja liikettään siinä vedessä. Toki tuo valtavan määrän muita ihania, kivoja asioita, säännöllinen avantouinti. Ja meitähän suomalaisia kylmäuimareitahan on yli 500 000, jotka altistavat itseään ja meillä seuroissakin on semmoinen lähes 150 000 aktiivista, jotka kuuluvat johonkin seuroihin, mutta lähes yli 500 000 ihmistä siellä kylmässä vedessä käy. Ja tässä on vähän listaa siitä, mitä kaikkea hyvää kylmä uinti saa aikaiseksi. Suosittelen lämpimästi kaikille. Jukka, hei, kysymys. Mistä johtuu, että kylmästä vedestä noustessa joskus tulee todella kova kipu niin kuin nilkkoihin tai käsiin? Mullakin aina itsekin, kun mä käyn avannossa, niin huomaa, että niin kuin säärissä niin kuin oikein semmoinen, niin kuin tuntuu luihin asti se kylmyys. Joo, se on ihan normaalia ja hyvin persoonakysymys myöskin. Ei ole mitään vaarallista ja siksi tähän on yksi
keino, millä sitä vähän lieventää, niin osa avantoimerista käyttää neopreenihanskoja ja neopreenitossuja. Se tulee kipu osittain siitä, että nythän tässä verisuonisto tekee tämmöistä hunting-ilmiötä, eli supistuu, laajenee. Se aiheuttaa sellaista kipua, eli kun siellä verenkierto vähän tyrehtyy meidän periferiassa, kun mennään sinne avantoon, ja sitten taas kun noustaan, niin suonet laajenee, ja se saattaa tehdä kipua. Toinen on se, että joillekin ihmisille tulee hyvin voimakkaista semmoisia punaisia laikkuja, ei ole vaarallista, ei tarvitse pelästyä, ei tarvitse vaihtaa paikkaa kaverin vierestä pois, ei tartu, eikä ole hengenvaarallinen juttu. Se on ihan normaali pintaverenkierron häiriö niin sanotusti, eli meillä ei ole tasalaatuinen pintaverenkierto kaikkialla kehossa, ja sitten se ilmenee sillä tavalla, että joillekin saattaa niitä avannon jälkeen tulla pieniä läikkiä. Tähän nilkkarannekipuun yksi aika usein ilmenevä oire on myöskin sitten tällainen huimaus. Ja se on ihan normaalia, kun mietitte, että kun mennään avantoon, meillä on verisuonet laajentunut, sitten mennään avantoon, ne supistuu, verenpaine hieman kasvaa, kun suonet pienenee. Sitten kun me noustaan avannosta pois, niin taas verenpaine vähän laskee, suonet avautuu, ja näin ollen aivoista, kun lähtee vähän verta pois, niin se saattaa vähän tehdä semmoisen tunteen, että huippaa, jolloin ihan hyvä tapa se, että avantoon laskeudutaan ja avannosta noustaan rauhallisesti. Se on se tärkeä juttu. Ja pidetään mielellään jostain kaiteesta kiinni. Sitten oli vielä tuosta ruskeasta rasvasta vähän kyselyitä, että onko ruskean rasvan merkitystä tutkittu kylmässä selviämisessä? Joo, siitä on nyt sitten vähän uuttakin infoa tutkittu tässä Turussa tehty vähän tutkimusta, ja meillähän kaikilla on elimistössä pieni määrä sitä ruskeaa rasvakudosta, ja sehän on siinä erikoinen, että se kykenee niin kuin polttamaan rasvaa. Ja se eroaa sitten tästä perinteisestä valkoisesta rasvasta, jonka tehtävänähän on niin kuin varastoida sitä energiaa, ja kun nyt sitten tämä ruskea rasva aktivoituu, niin se nappaakin siitä verenkierrosta sokeria ja sitten rasvoja, ja sehän helpottaa sitten verenkierron niin kuin tämmöistä ylimääräistä energialastia, ja näin ollen lopputuloksena on se, että säännöllinen avantointi, niin henkilö, joka sitä harrastaa, niin sillä on parempi sokeri- ja rasvatasapaino, ja sehän on meille terveydelle edullisempi aineenvaihdunnan tila, ja näin ollen se on hyvä asia. Ja nyt tässä sitten on, kun tehty testejä vielä, kokeiltu sitä, että kuinka monta kertaa tämän niin kuin parhaimmillaan, niin semmoinen 10-asteinen vesi riittää, eli se ei tarvitse olla sen kylvempää, se jo aktivoi sitä ruskeata rasvaa, ja se teho kasvo, vaikka sitä tehtiin pelkkää jalan kastamista veteen muutama kerta, niin se siinä jo lisääntyi ja aktivoituu, eli näin ollen yksi hyvä lisäasia myöskin elimistössä alkaa harrastamaan kylmäuintia. Hyvä. Paljon nyt tehdään myös omille mökkirannoille sinne niin näitä avantoja, niin mitä tämmöisessä pitäisi ottaa sitten huomioon? No joo, mä voin aloittaa tästä nämä on nyt sitten lisääntynyt tämän koronan myötä Suomessa, eli kun valitettavasti nyt aluehallintoviraston ohjeiden mukaisesti kaikki avantouintipaikat Suomessa ovat lähes tyystin suljettu, joka tarkoittaa sitä, että ihmisillä on palava tahto ja halu sinne kylmään päästä, itse mukaan lukien, niin nyt sitten on syntynyt Suomeen valtava määrä uusia avaintoja ihmisten mökkirannoille ja muihin. Ja nyt tietysti tärkeää on se, että tuollaiset viralliset avantointipaikat, niin nehän on tiedossa ja tunnistettu, ja niitä on jopa merkitty sitten karttoihin, ja löytyy sieltä info siitä, että tässä on virallinen avantointipaikka, retkiluistelijat tietää, kalastajat, pilkkijät tietää, muut jäällä liikkujat tietää, sellaiset, joissa avantointipaikka on ollut pitkään. Nyt haasteeksi tulee sitten nämä, ja tässä kuvassa nyt esimerkiksi tässä on vähän parempi kuitenkin sitten jo avanto, tämä nyt ei välttämättä ole ihan jonkun mökkiuimarin omaa, tässä nyt näkyy, että tässä on jo virrankehitin tai uppopumppu tässä avannossa, ja tämmöisessä avannossa niin nyt sitten vaaran paikkaa tulee varsin laajalle alueelle, kun täällä tämä vesi virtaa nyt sitten
sen pumpuvoimasta, ja se haperruttaa tuota jäätä tuolta varsin pitkään. Ja tämmöisen avannon merkitsemiseen nyt mä suosittelen niin, että tänne ranta-alueelle ne ihmiset, jotka tulevat rannasta ja lähestyvät muualta kuin tästä laiturilta, niin niille selkeästi kerrotaan, että tuolla on avanto. Jos mä ajatellaan, että tästä kuvasta tuolta oikealta metsäreunasta tulee nyt sitten se pilkkiä ja lähtee tulemaan, niin kun tähän tulee vähän lunta ja jääriitettä päälle, niin tämän avannon havaitseminenkin voi olla vaikeaa. Eli muutamalla taululla pystytään jo paljon kertomaan siitä, että tässä alueella on avanto, ja toinen on se, että tämmöinen ihan yksinkertainen eristeteippi, eli tästä avannon reunasta rutkasti vaan ulkokehää vielä, mennään monta metriä ulospäin, ja sitten muutama pystytappi, puutappi tai jotain muuta materiaalia siihen, joka sitten kelluu, kun se jää sulaa, niin siihen merkitään tämmöisellä eristenauhalla. Mutta tärkeä on se, että sitä infotaan siitä, että tonne on nyt syntynyt tämmöinen omatoiminen avanto, jotta ei tapahdu sitä vahingossa avantoon vajoamista sitten, kun sinne se pilkkiä tai lapset lähtee leikkimään jäälle potkukelkalla tai muulla suksilla, niin se on aina tosi ikävä juttu. Jes. Hyvä. Sitten vedetään vähän yhteen ja seuraavaankin ehkä sitten Jounille tulee kysymys. Jos me katsotaan tätä samaa kuvaa, Jouni, niin mitä pelkällä niin kuin katseella me voidaan havainnoida siitä jäästä ja pystytäänkö me pelkällä niin kuin silmämääräisesti niin lähteä sinne jäälle? Tiedetäänkö me riittävästi silloin? No jos tätä kuvaa katsoo, niin eipä me juuri tiedetä, mitä tuolla avannon takana, vastarannalla ja muualla on. Kauniltahan tuo näyttää ja houkuttelevalta se näyttää, mutta siellä on lumipeite, joka peittää kaiken alleen. Sanotaan, että jos tuosta toi pulputin avannosta otetaan pois ja on 10 astetta yön aikana pakkasta, siinä on jääkuori päällä ja sitten kun siihen otetaan aamulla sellainen kiva pieni pakkaslumisade, että siinä on sentti valkoista lunta päällä, niin edes tuota avaintoa ei silloin havaita. Että vaikea on havaita pelkällä silmällä. Tuosta nyt näkee toki tuon avannon ja tästä kuvasta nyt vielä näkee, että siinä avanto on ollut jossain vaiheessa vähän isompi, että siinä on uudempaa jäätä tuossa sen ympärillä, joka on varmaankin sen pulputuksen takia altapäin kulunut, että se on ohuempaa. Ja jos ajatellaan, että pimeämmällä säällä tulee vaikka hiihtäen tuolta, tuossa on nyt noita tuollainen kulkuura ja huomaa laiturin, ajattelee, että enpä minä tuosta hiihdäkään, kun en viitti laituria päin hiihtää ja kääntää hiukan, jos tulee tuolta kuvan oikeasta laidasta niemestä, niin kääntää hiukan reittiään sitten oikealle keskemmälle ulappaa kiertääkseen laiturin pään, niin jos toi avanto on peitossa, niin helposti menee siihen heikkoon jäähän, jota ei ole huomannut. Ja vaikka tuosta ihan avannon vierestä menee, niin siinä on todennäköisesti heikompi jää, että hyvin vaikea havainnoida, että sen takia on hyvä katella millaista se on. Ja tietenkin tuossa kun katsoo, niin kun liikkuu niitä jälkiä, että mitä kaveritkin on liikkunut, niin aika turvallisestihan siinä silloin voi liikkua, kunhan ei ihan suoraan kävele tätä laituria tuonne avantoon kaverin jälkien perässä, että kyllä se niin kuin silleen pelkkä silmä on aika, tai se ei ole, sanotaanko, voi olla ainoa havainnointiväline, mutta on näitä, niin kuin on tullut jo esille, on nämä jääkepit ja muut tällaiset, kairalla voidaan tutkia noin yleisesti ottaen, ja sitten kun muistetaan näitä vaaranpaikkoja, niin yhdistämällä niitä siihen näköhavaintoon, että missä voi kenties olla heikompaa, niin kyllähän siellä sitten pärjää, ja varsinkin sitten, kun on nämä Anne mainitsemat turvallisuusvälineet, että pääsee sieltä jorpakosta ylös sitten, kun se huono tuuri käy, niin kyllähän siellä on hyvä liikkua. Yes. Mutta aina tulisi lähteä sinne jäälle sillä mentaliteetillä, että se voi tutuissakin paikoissa pettää, eikö niin? Kyllä, ja sitten ihan semmoinen, mitä tässä on viime vuosina tullut esiin, kun
aika paljon erilaisia kysymyksiä tulee niin toimittajilta kuin tavalliselta suurelta yleisöltä. Ja sitten kun kertoo näihin heidän kysymyksiinsä, koittaa keksiä vastauksen, että missä on, niin aika usein kuulee, että vaikka on 60 vuotta ollut tällä rannalla, niin koskaan aikaisemmin en ole tällaista havainnut tai tällaista ei ole koskaan aikaisemmin tapahtunut. Ja tämä on tässä viime vuosina yleistynyt ja tässä oikeastaan voi sanoa, että nyt me olemme näkemään sen, että kun nuorena poikana laitettiin deodoranttia suihkeella kainaloon ja muutettiin tätä meidän ilmastoa, että nyt se ilmastonmuutos alkaa näkyä, että on sellaisia tapahtumia, joita ei ennen ole havaittu. Että nyt oikeastaan mun mielestä pitää niin kuin entistä enemmän miettiä ja katella sinne jäälle mennessä. Jos on aikoinaan ukin kanssa oppinut käynymään pilkillä, että loppiaisena pääsi aina pilkille, niin se ei välttämättä enää tänä päivänä päde. Joo, ja tämä on niin kuin valitettavaa niin kuin just tämänkin vuoden kevään ilmiöstä, että jäitä oli, mutta että kun katso sitten taas meidänkin niin kuin tilastoja, niin siellä on todella paljon niin kuin maaliskuussa, helmi-maalis-huhti kuussa niin kuin pelastustilanteita ja läheltä piti tilanteita, että todella todella paljon. Ja just se, että se jää vaihtelee niin paljon jopa pieneltäkin alueelta. Että vaikka se jossain vaiheessa on todella vahvaa ollut, niin sitten jossain kohtaa se onkin yhtäkkiä ollut todella heikkoa. Ja tämä näkyy meidän valitettavasti vaan meidän tilastoissakin tällä hetkellä. Kyllä. Mennään eteenpäin. Otetaan viimeinen slaidi tässä vielä. Nyt kun tulee talvilomat ja välipäivät ja ollaan syöty ja saatu pari kiloa lisää ja ei voidakaan luottaa enää siihen, että samat paikat jäällä kestää nyt. Niin tämmöinen niin kuin muistilista, Anne, avaatko vähän, että milloin voi mennä hyvillä mielin sinne jäälle? No edelleen se asenne siellä nousee tässäkin siellä esille, mutta että katsotaan, että ne varusteet on, kun sä lähdet sinne jäille. Tiedetään ne vaaran paikat, varsinkin kun me mennään sinne ehkä kotipaikoille, paitsi nyt tietenkin omalla osaltaan korona voi vähän estää sitä, että ei pitäisi niinkään liikkua, mutta että jos liikutaan jonnekin, niin pitää vähän taas miettiä, että missä ollaan ja mitkä siellä on ne vaaran paikat, mitkä Jouni kävikin tuossa läpi, niin vähän niitä sieltä ennakoida. Ja sitten se kaverin kanssa ehdottomasti sinne jäille. Ja ilmoitetaan sitten vielä se, että minnekään ollaan menossa, että sitten tietää, että odottaakin takaisin. Ja ennen kaikkea, niin kuin meidänkin kampanja sanoi, niin järki jäällä. Muilla onko tähän kompattavaa, niin saa lisätä. Aika tyhjentävästi Anne sanoi. Sami siellä hymyilee, onko jotain lisättävää? Ei ole mitään lisättävää. Varaudun ja niin edespäin, järki jäällä ja ladatkaa se 112-sovellus. Mä lisään tähän yhden Annen mainitsema, kyllä, monessa yhteydessä harjoittele. Se on tosi, tosi iso kova juttu ja kun sen kerran on hyvissä valvotuissa olosuhteissa kokenut, sen avannosta nouseminen, sinne vajoamisen, niin sitten kun se joskus sattuu niin sanotusti elävässä elämässä yllättäin, niin kyllä se huomattavasti auttaa. Sitten mä haluan yhden vielä tarkennuksen, tuossa puhuin siitä vedestä nousemisesta ja siitä liikkeen tärkeydestä, niin tässä Johannakin nosti täällä keskustelussa. Se on juuri näin, että jos nyt ajatellaan, että mulla on jonkin verran matkaa sitten sinne mun autolle tai siihen mun majapaikkaan, niin onhan se nyt päivänselvä asia tosiaan, että jos mä oon päässyt sieltä avannosta ylös ja kymmenkunta astetta pakkasta, niin ne vaatteethan jäätyy mun päälle, ei niistä sitten enää mitään puristella vettä pois ja näin ollen on totta kai ilman muuta tämmöisessä tapauksessa, niin varsin järkevää nopeasti vääntää niistä ne ylimääräiset vetet pois ja toivottavasti kaikilla sitten siellä repussa on se kuiva alusvaate kerta ainakin, jolloin saa sen sinne alle. Tässä nyt lähinnä hain sitä, että jos on sisätilat sillä tavalla, että siihen pääset nopeasti, niin silloin se liike on niin kuin hyvä ja sitten sen omatoimisen selviytymisen kannalta niin kun ollaan itseään kuivattu ja
pystytään sitten liikkumaan, niin se liike on niin kuin yksi tärkeä asia. Joo, tuolla oli vielä kysymys tullut, kuinka usein keskimäärin jäihin putoaa vai joo kokonaan jään alle. En tiedä ihan, jos mietitään se, että pääkin käy. Sillähän me pyritään nyt estää, että sulla on se kelluttava reppu siellä tai joku kuivapuku tai jopa se kelluntaliivit, että se ei niin kuin ihan kokonaan sinne menisi. Että tuossa joskus joku toimittaja soittikin, mä nyt taas heitän vähän kysymystä tuonne Jukalle ja Samille, että oli tämmöinen tilanne, että oli ollut kans melkein tunnin siellä avannossa ja oli just juurikin näin käynyt, että pää ei ollut kastunut ollenkaan, että miten sitten kommentoisitte siihen, että antaako se lisäaikaa, että sulla ei ole pää kastunut ollenkaan? No, jos nyt ajatellaan ihan niin kuin tuota ihmisen fysiologiaa niin anatomiaa, niin kyllähän pääkautta haihdutetaan suurin osa lämmöstä, ja jos se pää on pysynyt kuivana ja siinä on sitten joku päähine päässä, niin aivan varmasti se sitä kylmän luovutusta hidastaa. Ja tässä on muun muassa yksi syy, miksi muun muassa sitten avantoinnin SM- ja MM-kilpailussa päähine on pakollinen, uimalakki tai joku muu päähine. Mutta en mä nyt sitten tiedä sitten, että mikä sen sitten selviytymisen kannalta se todellinen merkitys on, mutta toki pään kautta haihdutetaan paljon lämpöä ja näin ollen se sitä varmasti vähän hidastaa, jos se pää ei ole kastunut. Siinä tekee myöskin se, että jos pää kastuu, niin meillä täällä valtimoparin vieressä menee tämmöinen trikun hermot molemmin puolin, ja se tekee myöskin sen, että kun se pää kastuu, niin silloin tulee vielä voimakkaammat ne agonaaliset tahdosta riippumattomat hengitykset, ja se voi tehdä sitten sen, että vedetään sitä vettä helpommin, jolloin jos se pää ei ole kastunut, niin se reaktio ei ole ehkä ihan niin voimakas. Ja toinen vahva reseptori meillähän on täällä niskassa, kun niska kastuu, niin se myöskin lisää vielä sitä shokkireaktioa. Joo, tuossa tuli vielä. Niin, tuohon voi jatkaa sen verran Annin kysymykseen, että jos muistat, kun muutama vuosi sitten kävimme harjoittelemassa kanssasi avannosta ylös tuloa, ja kun astuin siitä jään reunalta sinne avantoon, niin kyllähän tämmöinen iso mies ilman mitään pelastautumispukuja, niin umpisukkeluksinhan sinne meni, että kyllä mä luulen, että aika usein se tipahtaminen saattaa käydä niin, että sinne luiskahdetaan kokonaan, vaikka sieltä sitten tullaan, ei mullakaan tietenkään hiukset kastunut siinä, kun pipo oli päässä, mutta kyllä siellä kaiken kaikkiaan umpisukkeluksissa käytiin. Meillä taas niin kuin toisinaan aika useinkin tapaus on sen verran ikävää, että siitä avanton vajomisesta ei ole selvitty. Ja tämmöisissä tapauksissa niin on usein tilanne se, että niin kuin henkilö on siinä kohtaa vajonnut sitten veden alle, kun se tavallaan tajuttomuus on tapahtunut ja sitä myötä sitten myöskin hukkuminen. Että mulla on ehkä tämmöinen ajatus tästä niin kuin veden alle joutumisesta, kun avantoon joutuu. Joo, täällä on vielä, pidän vaan siinä Samissa vielä edelleen, tuolla kysymyksiä tulee, tai Jukkakin voi ehkä vastata. Täällä on, että onko totta, että pitää olla vähintään 30 sekuntia avannossa, jotta saa ruskean rasvan lisääntymään? No, Jukka varmasti. Siihen ei ole nyt ihan sitten tiukkaa sekuntimäärää, mutta tässä Turun yliopistossakin tehdyssä tutkimuksessa, niin siinä hyvin nopeatkin kylmäaltistumiset teki sen, että se aktivoituu se ruskea rasva ja saadaan niitä hyviä, mutta se, että onko se nyt sitten joku sekuntimäärä. Mulla noissa kylmäuintikoulutuksissa niin rajana pidän sen, että se on turvallista, niin se, että yli 60 sekunnin vedessäolot eivät ole enää kylmäuintia, ja se ei enää tuo mitään lisää ekstra hyvää siihen. Ja näin ollen 30 sekuntia on jo varmasti aikaikkuna, jossa tätä aktivoitumista tapahtuu. Mutta se on hyvä nyrkkisääntö se, että 60 sekunnissa ollaan saavutettu siinä se, mikä on kylmäuinnin tarkoitus tehdä hyvää meidän elimistölle. Ja jo muutaman sekunnin kastelu aktivoi meidän ääreisverenkiertoa ja tehostaa sitä. Sitten täällä on kysymys
että oletteko huomanneet muutosta jäällä liikkumiskulttuurissa siinä, miten ihmiset ylipäätään suhtautuvat jäällä liikkumiseen. Onko Samilla tähän, sä oot katsellut vähän yläilmoista sitä, niin toki nyt täällä Helsingissä niin ei hirveästi sitä jäätä ole ollut näkyvissä, mutta onko sulla jotakin kokemusta tästä? No, mä oon tässä nyt niin kuin pintapelastajien toimessa kohta 25 vuotta ollut ja mun täytyy sanoa ihan tämmöinen oma tunnelma asiasta on, niin ei mitään semmoista radikaalia muutosta ole, että kyllä ne niin kuin, jos voi meidän kohdalla puhua niin kuin asiakkaista pelastettavia, ketä avannosta haetaan, niin siellä on niin kuin nämä arkkityyppihenkilöt siellä niin kuin edelleen niin kuin enemmistössä, eli pirkkiät ja retkiluistelijat. Että niin kuin itsestä tuntuu siltä, että mitään semmoista kovin radikaalia ei ole 20 vuoden aikana tapahtunut niihin asenteisiin liittyen, kun mä mietin sitä, että miten nämä ihmiset, ketä me sieltä ollaan pelastamassa, on varustautunut. Että siellä ei ole niin kuin harvemmin on mitään naskaleita ollut kaulassa ja sitten puhumattakaan, että koskaan ei ole tullut vastaan vielä sellaista niin kuin jäistä pelastettavaa, että kenellä olisi ollut tämmöinen kuivapuku päällä, että vanha pirkkihaalari tai vanha jonkunlainen kelluntahaalari, mikä omasta mielestäni kelluntahaalarit vanhetessaan nekään ei enää ehkä kelluta samalla tavalla kuin ne on uutena kelluttanut ja ne ei niin kuin ehkä pelastautumisvälineenä ole välttämättä kovin tehokkaita. No ja toi on niin kuin, niin, siis toi just kun puhut pilkkihaalarista, niin sehän tuo äkkiä siihen 20-30 kiloa lisääkin sitä painoa. Sehän on vaan vaikeaa sit päästä sieltä avannosta pois. Kyllä. Et mielellään näkisi niin kuin enemmän tämmöistä niin kuin näitä tämmöisiä kevyempiä kuivapukuja, väliasuina puettavia MPS-pukuja niin kuin käytössä, etenkin niin kuin semmoisilla, ketkä niin kuin on aktiivisempia jäillä liikkujia, että niin kuin se on semmoinen, mitä mielellään näkisi enemmän. No, tuolla oli vielä vähän tuosta hypotermiapussista, että miten, että onko parempi riisua märät vaatteet, vaikka ei vaihtovaatteita ennen hypotermiapussia kylmässäkin säässä. Tavallaan niin kuin, olisiko tässä tarkoituksena, että vaihdatko sä vasta ne vaatteet siellä hypotermiapussin sisällä? Mä vastaisin, että kyllä. Joo, hyvä tapa. Ja siinä tosiaan sitten, kun se pussi on päällä ja vaikka meillä on märät vaatteet, niin se alkaa kyllä sitten, vähän nyt riippuu tietysti vaatemateriaalista, mutta se vesikin lämpenee sitten jo siinä vaatteessa, kun ollaan siellä pussissa sisällä, kun elimistö alkaa lämpenemään. Ja ei ole silloin niin kriittinen asia, jos meillä tämmöinen pussi tosiaan on. Vielä tuohon Samin varustepukuasiaan, niin se voi olla monelle tuoda liikaa turvallisuuden tunnetta, nämä niin sanotut kelluntahaalarit. Niitä tuossa, kun on testailtu CE-merkintöjen johdosta, niin siellä on ollut hyvin vakavia puutteita näissä varusteissa ja ne on ollut enemmänkin riski kuin apu. Eli ovat ottaneet itseensä ja sisälleen niin valtavan määrän vettä, että selviytyminen veden varassa on ollut kovin haastavaa niissä. Nyt pitää muistaa, että se on kelluntahaalari, jossa vesi vaihtuu siellä sisällä, kylmä tulee iholle, niin se on yleensä aika isot aukot käsissä ja jaloissa, jolloin se ei pysy tiiviinä ja niissä on varsin isoja kelluntaeroja. Eli muistakaa se, että jos teillä on sellainen, niin se turvallisuuden tunne, joka sen kanssa tulee, niin ei ole välttämättä ihan aito. Ja näin ollen mä suosittelen sitä testaamaan sen kelluntahaalarin käyttöä ja toimintaa. Miten se teitä kelluttaa ihan oikeasti, että jos on 100-kiloinen kaveri ja silloin tämmöinen halpis versio kelluntahaalarista, niin valvotuissa hyvissä olosuhteissa niin, että jalat ylettyy pohjaan, niin kannattaa ehkä se yksi kerta se puku kastella ihan oikeasti ja testata, miten se toimii. Tuolla oli myös kysymys tuosta retkiluistelijan, että kuinka tiheästi tarvitsee koko ajan niin kuin tarkkailla sitä jäätä, niin kyllä sitä koko ajan, ja mulla on se mielikuva, että itse en retkiluistelua harrasta, mutta että
seurannut ja tutustunut lajiin, niin kyllähän he koko ajan sitä tarkistaa sitä jäävahvuutta. Ja sit varsinkin jos on tuommoisia retkiä, niin siellä on se retkinjohtaja, joka koko ajan sit tietää vielä missä mennään, mutta hän on vielä tarkempi siitä, että jos täällä on retkiluistelijoita kuulolla, niin voi tuohon vielä vastatakin vielä erikseenkin. Ja sitten oli kysymys noista naskaleista, että miten ne niinku tehoaa, että jos on tuommoinen lumikerros päällä, niin toki se niinku uppoo helpommin ne piikit sinne, että siinä ei välttämättä ne lumen päällä ne piikit niin toimi, mutta että kyllä mä niinku lähtisin aina niiden naskaleiden kanssa, että silloin kun se on semmoinen niinku just tuommoinen Joudin puhuma kirkas teräsjää, niin, ja varsinkin syksyjää, niin kyllä se niissä auttaa. Ja just jos miettii, että se kevät jää, sen takia se on niinku tärkeää, että kun siellä mennään niiden avantoon, niin rikotaan sitä jäätä. Ja vaikka se olisi sitä höttöä, mehupillijäätä, puikkoontunutta jäätä, niin sitä on just juurikin tärkeää, että sä rikot niin pitkälle, että siihen tulee semmoinen kestävä pinta, että sä saat siihen sitten ne naskalit iskettyä. Ja tuohon voisi jatkaa siihen ensimmäiseen kysymykseen hiukan huumorisesti, että jos sitä kokeilee sitä jään paksuutta ja kestävyyttä liian harvoin, niin kyllä sen huomaa ennen pitkään. Vielä Jukalle kysymys tuolta, että saako kylmällä suihkulla samat vaikutukset kuin avannosta, jos ei ole mahdollisuutta avantoon? No joo, kuinka kylmää vettä sit saat tulemaan, että se alkaa ne vaikutukset tulemaan siinä 10 asteen alapuolella olevassa vedessä, että jos me nyt ajatellaan näissä uimahallien ja kylpylöiden yhteydessä olevia ulkoaltaita, niin niiden puhdistusjärjestelmähän on se hallin muun puhdistusjärjestelmään yhdistetty, jolloin se ei koskaan laske alle 5, se on yleensä siellä 6-8 astetta johtuen siitä puhdistusjärjestelmän veden kierrosta, ja kyllä se tekee jo aivan varmasti sen saman vaikutuksen. Jos sitten on, saa oikein kylmää suihkua kotona, niin aivan varmasti siitäkin niitä positiivisia elementtejä saa, mutta tässä niin kun se, miksi se uinnis on, niin kun se koko keho on siellä, ja nyt kun se sitten uinnissa tapahtuu sitä johtumalla lämmönluovutusta säteilemällä, niin se on ehkä kokonaisvaltaisempaa sitten kuin pelkästään suihkussa. Ja sitten vielä yksi tähän vielä loppuun omalta osalta, niin tietysti kiitos kaikille kovasti osallistujille ja kollegoille, mutta nyt sitten vielä näihin tietolähteisiin, niin mä haluan korostaa sitä, että Uimaopetus- ja Hengenpelastusliitolla on todella paljon materiaalia liittyen turvalliseen jäällä liikkumiseen ja varusteisiin, mutta sitten on näitä eri alan harrastajaryhmiä, ja mä haluan sieltä nyt nostaa kyllä esille sit niinku retkiluistelijat ja Suomen melontakouluttajilta, jolla löytyy todella paljon materiaalia hypotermistä, ja heillä on erittäin hyviä koulutusmateriaaleja, ohjeita, ja sitten Suomen ladulta myöskin, eli tällaista niinku järjestöjen saralta, niin näistä kaikista. Sitten on ammattilaisten sivustot vielä, jossa on sitten heidän infoa, mutta suosittelen vierailemaan ja tutustumaan heidän materiaaleihin, ja porukassa harrastaminen on aina turvallisempaa ja mukavampaa. Jes, hei, meillä rupeaa pikkuhiljaa aika loppumaan, ja Kiitos kaikille hyvistä kysymyksistä. Jäi kyllä vielä pari kysymystä vastaamatta, mutta varmasti pystytään lupaamaan, että tuossa vuoden helmikuussa ehkä otetaan uusiksi tätä, jos vaan on tulijoita linjoille. Otetaan vielä tuosta, Jukka kertokin hyvin tuossa, että mistä löytyy lisätietoa, mutta meidänkin sivulta ihan suh.fi ja viisaastivesillä.fi löytyy todella hyvin tietoa. Siellä esimerkiksi tuo järkijäällä opas, josta oli paljon kuvia tässäkin webinaarissa käytetty, ihan ilmainen PDF, minkä voi ladata. Jääturvallisuusetiketti, joka tehtiin tuossa viime vuonna Suomen ladun ja Suomen retkiluistelijoiden kanssa yhteistyössä. Ja sitten totta kai YouTube-kanava, mistä löytyy todella hyvin ihan tämmöisiä hyviä havainnollistavia videoita. Ja Sami puhukin tuossa jo 112-sovelluksesta, ja pyytäisin vielä Jouni, jos pystyt vähän avaamaan tätä Ilmatieteen laitoksen sääsovellusta, että mitä hyötyä
sillä saadaan? Sanotaan, että siinä on se hyöty tuossa, mitä sieltä ei kovin helposti välttämättä huomaa, että sillä voi jättää omia havaintoja, kansalaishavaintoja. Monella on varmaan tuo Ilmatieteen laitoksen sääsovellus älypuhelimessaan, mutta siellä on yläkulmassa oikealla sellaiset kiikarin kuvat, ja sieltä kun nappasee, niin tuota pääsee antamaan omia havaintojaan muun muassa veden lämpötilasta ja sitten jään paksuudesta, ja sieltä kun ne naputtelee, niin sitten muut omasta älypuhelimistaan taas kartasta näkevät nämä. Että olisi tietenkin toivottavaa, että sinne mahdollisimman paljon laitettaisiin näitä havaintoja. Eihän nekään tietenkään koskaan kaikkia kerro, mutta paljon enemmän ne kertoo kuin se, että ei ole ollenkaan tietoa. Ehkä ne antaa esimerkiksi retkiluistelijoille ja pilkkiöille hiukan tietoa siitä, että mihin suuntaan sitä kannattaa esimerkiksi lähteä etsimään niitä jäitä. Yes. Hyvä. Me varmaan luvertaan tässä lopettelemaan. Mä haluan omasta puolesta kiittää meidän tämän kerran asiantuntijoita Jukka Rantalaa, Jouni Vainio ja Sami Ollila ja Anne Hiltusta. Niin jos tulee vielä lisäkysymyksiä, voi suoraan ihan lähettää mun sähköpostiin, eli niko.nieminen@suh.fi, niin mä voin sitten, jos ei täällä itse osata vastata kysymyksiin Annen kanssa, niin voidaan sitten lähettää eteenpäin. Ei muuta kuin hei, haluuko meidän asiantuntijat vielä lähettää joulutervehdykset? Ja vielä joo, joulutervehdykset halutaan lähettää, mutta sitten se vielä, että moni on kysynyt, tuleeko tallenne, niin tulee kyllä. Ja mun mielestä tätä linkkiä pystyy vielä niin kuin katsoa myöhemminkin uudestaan, kun sitä sama linkkiä painaa, niin tämä jää tähän voimaan. Hyvää joulua Savin puolesta ja tsemppiä tämän koronataistelun kanssa vielä jonkun aikaa. Samoin täältä. Kiitokset kaikille. Taidettiin tehdä SUHI-historian ennätys osallistujamäärässä tässä webinaarissa, jonka SUHI aloitti näiden sarjan tuossa keväällä koronan alkaessa ja koulutusten peruntuessa. Kiitos Nikolle järjestelyistä. Aivan suvereenisesti vedetty tapahtuma. Kiitosten määrä tuolla keskustelussa tulee kaikille. Mä kiitän myöskin liiton puheenjohtajan ominaisuudessa osallistujia, erityisesti Jounia ja Samia ulkopuolisina asiantuntijoita. Kiitos, että pääsitte. Oli hyvä porukka, hyvät kysymykset ja kiitos myöskin Niko ja Anne ja kaikille oikein hyvää joulun odotusta ja taistelua koronaa vastaan. Pysytään kaikki terveenä. Yes. Loistavaa. Hei! Tallenne tästä, kun loppuviikosta saadaan, niin suh.fi/webinaarit2020, niin sinne lisätään tallenne ja saadaan vielä tämä PowerPoint-esityskin tässä, mitä ollaan käytetty, niin lisätään sinne. Ja toivottavasti nyt tämä webinaari on innostanut teitä tästä jääturvallisuudesta ja kertokaa, jakakaa tätä tietoa, mitä olette tänään saanut, niin eteenpäin, niin tehdään tästä Suomesta vielä jääturvallisempi maa. Mut hei, kiitoksia. Saanko sanoa tähän väliin vielä, tuli kysymys ja minuakin kiinnostaa, että paljon meitä oli kaiken kaikkiaan tänään ihan livessä mukana? Meitä oli parhaimmillaan 350. Sanotaan, että osallistuja oli tuolta meidän varausjärjestelmän kautta ilmoittautunut 450, mutta varmaan moni sitten katsoo mielellään tallenteena sitten oman sohvan uumenista parempana aikana, mutta sanotaan, että 350-400 oli tuossa parhaimmillaan. Yes, mutta hei, kiitoksia. Päätetään jääturvallisuuswebinaari. Kiitos. Kiitos. Kiitos.